ahjon ääreen. Ja tässä sitten todennäköisesti aivan pian voimme kertoa nuo puolueiden kannatusluvut ennusteen perusteella. Siellä puheenjohtaja Matti Vanhanen, Katainen ja nyt tässä puolueiden kannatukset. Paikat 51, keskusta, kokoomus 50, SDP 45, vasemmistoliitto 17 ja vihreät 14. Kristillisdemokraatit 8 paikkaa, RKP 9, perussuomalaiset 5 ja sitten ryhmä muut 1. Yleensä tähän ennusteeseenkin nähden niin tulee vielä muutaman paikan muutoksia. Tuo tilanne on nyt erittäin jännittävä. Julistaudutteko jo vai uskallatteko julistautua tässä vaiheessa voittajaksi vai joko onnittelette jotakuta muuta? En todellakaan pysty. Se ennakkoäänetulos näytti, että meidän eromme ei ollut riittävän suuri. Että, niin kuin sanoin silloin, niin me voimme olla kolme joukossa olemme, mutta emme tiedä olemmeko ensimmäinen, toinen vai kolmas. Että mikä hyvänsä puolueesta saattaa olla suurin. Mutta mitä tässä on oikein tapahtunut? Tehän olitte tuollainen galluppien ja mielipidemittauksen varsinainen kuningas ja nyt se näyttää sulanne aivan koko. No se ennakkosuosikäsimä ei ole koskaan helppo. Että äänestäjät yksin tietävät sen. Mutta jos te olette ykkönen, niin kenet te poimitte hallitukseenne kakkoseksi? No, kumpi se on, punamultaa vai porvarihallitusta? No ensinnäkään en ole vielä ykkönen, enkä lähde tässä suhteessa vielä ennakoimaan. Että nyt kannattaa nöyrästi odottaa vaalitulos loppuun asti. Tämä näyttää sen, että on erittäin tiukka. Voiko tässä käydä vielä niin, että sieltä oppositio päihittää teille? On täysin mahdollista. Minusta ennakkoäänetuloksesta alkaen niin täysin mahdollista, että kokoomuskin saattaa olla suurin, koska tämä vaalipäivään nyt sitten ratkaisi, että miten on väki ollut liikkeellä, että millä tavalla nämä sääkelit ja muut on vaikuttaneet lopulta. Kiitos. Eero Heinäluoma, minkälainen pettymys tuo tulos on? No nyt täytyy ottaa tosi rauhallisesti tilanne, eli tämä elää niin paljon ja mikä on tämän päivän lopullinen tulos, niin voi olla, että tässä menee joku aika ennen kuin meillä on luotettava tieto käsillä, että haluan nähdä vielä kyllä hiukan eteenpäin iltaan ennen kuin uskalla mennä sanomaan lopputulosta. Tuo Ylen ennuste on yleensä ollut aika tarkka ja paikkansa pitävä. Näyttää vähän porvarihallitukselta. Odotetaan rauhassa ja katsotaan mikä on tilanne, koska nyt on ollut selvästi poikkeukselliset vaalit ja niissä on tapahtunut mielipidetutkimuksessakin huomattavia muutoksia, joten ei tehdä lopullisia johtopäätöksiä ennen kuin saadaan hiukan vielä lisää tietoa, eli kaupunkien ääniä hiukan enemmän sisään. No teidän tavoitteenne oli nousta suurimmaksi puolueeksi. Se tuntuu nyt olevan jo varma, että näin ei käy. No tässäkin haluan kyllä vielä odottaa jonkun aikaa, että kysymys on nyt ensimmäisestä ennusteesta ja se on aika ristiriidassa sen kanssa, mitä tuo ennakkoäänestysten tulos kertoo, joten aikaisemmin tämmöistä siirtymää ei ole tapahtunut meidän osalta vaalipäivän äänissä, että katsotaan rauhassa. Kiitos. Ennuste vielä ei pystytä sanomaan mitään varmaa, mutta muuta kuin se, että kokoomus näyttää olevan näiden vaalien suuri vaalivoittaja. Me olemme iloisia siitä. Kiitoksia ja suuret kiitokset äänestäjille, että halusitte kanavoida muutoksen edelliseen menoon kokoomuksen kautta. Ja katsotaan nyt, mikä tämä lopputulos on. Jos tämä tulos on näin positiivinen kokoomukselle kuin miltä se nyt näyttää, niin se tietysti pitää näkyä hallituspohjassa. Jos me emme ole hallituksessa tämän kaltaisen tuloksen jälkeen, se vaatii erityisen väkivaltaisia toimenpiteitä. Eli te tarkoitatte, että tässä nyt on porvarihallitus ihan jo tekeillä? En minä ota kantaa mihinkään hallituspohjaan, vaan totean sen, että jos kokoomuksen kannatuksen kasvu on noin huikea kuin mitä tuossa näkyy ja paikkamäärä lisääntyy noin huikeasti, niin se pitää näkyä myös hallituspohjassa. Eli kokoomusta on erittäin vaikea syrjäyttää, mikäli kansalaisten tahto halutaan ottaa hallitukseen mukaan. Eli tämä olisi nyt sitä hopeaa teille? Anteeksi. Uskotteko vielä, että olette pistänyt tuon pääministeripaikan ja suurimman puolueen paikan tavoitteeksi, niin voiko se tästä vielä muuttua? Nyt siellä on vai? Kai se voi vielä muuttua, koska ääntenlaskenta on ilmeisesti ollut aika hidasta ja erityisesti suuremmissa kaupungeissa, jossa meidän kannatus on perinteisesti hyvin vahva. Eli kyllä tästä vielä voi muuttua, mutta joka tapauksessa olen hirveän iloinen, että kaikki merkit näyttää siihen, että me voitamme vaalit. Mutta hallitussalongeissa aiotte nyt tästä eteenpäin sitten olla? No kunhan katsotaan nyt tämä tulos loppuun saakka, jos tulos on sen kaltainen kuin mitä ennuste viittaa, niin kokoomuksen
pois jättäminen hallituksesta vaatii sitten kyllä kilpailijoilta hyvin väkivaltaisia kovia toimenpiteitä. Kansalaisten tahto on se, että kokoomus on kasvanut ja se pitää näkyä myös hallituksessa. Osaatteko te jo ajatella itseänne pääministeri? No ei tässä nyt kukaan pysty ajattelemaan itseään missään asemassa, koska ei ole mitään asemia vielä jaettu. Ollaan vasta katsomassa, kuinka kansalaiset ovat äänestäneet ja se heidän mielipiteensä on semmoinen, että kokoomuksen kannatus on vahvistunut. Me olemme näiden vaalien suuri vaalivoittaja nykyisen ääntenlaskennan tilanteessa. Uskallatteko te oikein jo tuulettaa kättäne voitokunnia? En ole koskaan oikeastaan vaaleissa hirveästi tuulettanut ennen kuin tulokset ovat riittävän vahvoja ja vielä ne ei sitä ole. Mutta oikeisto tuuli on nyt puhaltanut. Se on se, sen kuitenkin jo sanotte nyt. Ovat antaneet kannatuksen kokoomuksen edustamille arvoille, kannustavuudelle, sivistykselle, suvaitsevaisuudelle ja välittämiselle ja se tuntuu hienolta. Kuinka paljon? Vaalitulos on tietysti äänestäjien antama vaalitulos. Meidän ehdokkaamme, kaikki ehdokkaat, heidän tukiryhmänsä ovat tehneet aivan fantastisen työn. Sauli Niinistön merkitys on ollut erittäin vahva. Kovasti siellä pulina tuntuu isossa pajassa jatkuvan, eikä ihme, sillä tämä vaalitulos näyttää juuri nyt ennusteenkin valossa äärimmäisen tasaiselta. Ja me katsomme nyt ihan rauhassa, miltä se näyttää tolppina, joita ei ole tässä tämän illan aikana paljon ehditty katsoa, eli ensin kannatusprosentit. Keskusta 23% tasan. Kokoomus 22,1%. SDP 21,8%. Vasemmistoliitto tasan 9%. Vihreät 8,3%. Kristillisdemokraatit 4,8%, RKP 4,5%, perussuomalaiset yksi voittajista siis 3,9%, ja Suomen senioripuolue 0,8%, ja ryhmä muut 1,8%, ja kurkistetaan vielä, mitä tuo ryhmä muut pitää sisällään. Siinä on senioripuolueen jälkeen suurimpana SKP. Ja sitten katsomme tuon puolueiden tilanteen paikkoina koko maassa. Ja se on tässä. Keskusta 51 paikkaa, kokoomus 50 ja SDP 45. Ja siinä näkyy tuo kolmen suuren puolueen välinen tilanne, eli kokoomus siellä selvästi vaalivoittajana. Vasemmistoliitto 17. Vihreät 14, kristillisdemokraatit 8 paikkaa, RKP 9 paikkaa ja perussuomalaiset 5 paikkaa, tuo toinen näiden vaalien vaalivoittajaksi sanottu. Ja sitten tuo Suomen senioripuolue muut 1 ja tuo muut 1hän on Ahvenanmaa. Näin, ja tässä vaiheessa jatkamme eteenpäin. Jos oikein korvaani tulleen komennon ymmärsin, niin kokoomuksella on melkoinen hulina päällä Helsingissä. Tuossa kun nuo ennakkoäänet julkistettiin, niin täällä oli tunnelma katossa, mutta kun tämä ennuste saatiin ulos, niin tämä on jo jotain ihan muuta. Vieressä on monen kauden kansanedustaja Ben Zyskowicz. Mitkä on tunnelmat tällä hetkellä? Ei voi muuta kysyä. No niin kuin kuuluu, niin tunnelmat on erittäin hyvät. Kokoomus on näiden vaalien suuri voittaja ja kiitos niille 10 000 kokoomuslaisille ruohonjuuritason aktiiveille, jotka ovat uurastaneet meille tämän vaalivoiton. Kiitos tietysti myös puolueen johdolle, Jyrki Kataisen johdolle, joka on tehnyt tämän vaalivoiton. Vaalien suunta on vahvasti porvarillinen. Demarit on tullut rökäletappion alas, vasemmistoliittokin on tullut alas, kepu jonkun verran alas ja kokoomus voittanut, siinä näkyy siltä, että myös pienemmät porvaripuolueet on tulleet eteenpäin. Te uskoitte koko ajan kampanjan aikana tähän, että lopputulos voi olla tällainen? No en välttämättä uskonut ihan koko aikaa tähän noin 10 paikan lisäpaikkaan, mutta uskon kyllä siihen, että kokoomus on vaalien suuri voittaja. Mutta meitä tietysti hämmensi tämä Yleisradion viimeisin galluppi, joka toisin kuin kaikki muut näytti meille hyvin pientä voittoa. Onneksi tämä tämän päivän todellinen galluppi näyttää meille suurta voittoa ja siitä olemme iloisia. Onko tämä vaali ratkennut aivan tällä viimeisellä viikolla vai uskotteko, että tämä on pidemmän työn tulos? Kyllä se on pidemmän työn tulos, mutta
kyllä uskon, että tässä kampanja-aikana on tapahtunut siirtymiä. Ei viimeisellä viikolla välttämättä, mutta muutoin. SAK-mainos kertoo, että Hakaniemen rannassa tai Hakaniemen reunalla eletään jossain virtuaalisessa luokkataistelumaailmassa, joka ei ole todellisuutta muille suomalaisille. Ja kun SAK tässä suhteessa löi kirveensä kiveen ja myös demareitten nämä pelottelumainokset menivät pieleen, niin uskon, että se on ihan tässä loppuvaiheessa kyllä vaikuttanut näihin siirtymiin. Sanoitte tuossa, että tässä on kova porvarillinen lataus tässä tuloksessa. Porvarihallitusta pukkaa siis. No, jos katsotaan kansan vaaleissa osoittamaa tahtoa, näyttää siltä, että Kepu ja kokoomus ovat kaksi suurinta puoluetta aivan samoissa. Demarit on selvästi pudonneet, Vasemmistoliitto pudonnut. Jos kansan tahtoa kunnioitetaan, niin porvarihallitusta pukkaa, mutta totta kai hallitusneuvottelut ratkaisevat ja kaikki on tässä suhteessa vielä auki. Kiitos. Kiitos. No näin, Eero Heinäluoma, te kuuntelitte tuossa, mitä Ben Zyskowicz sanoi. Oliko hänen analyysinsä oikea teidän tappioinnin syystä? En oikeastaan kyllä kuullut sitä lävitse, että... SAK:n mainos. Täytyy lähteä siitä, että ensinnäkin täytyy odottaa nyt vielä. Tässä on tapahtunut poikkeuksen suuria siirtymiä näissä ennusteissakin suhteessa siihen, mitä yleensä on tapahtunut. Aikaisempaa logiikkaahan tuo nyt ei näyttäisi tuo ennuste seuraava, eli siinä on ilmeisesti uusia korjauskertoimia käytetty, joten odottaisin kyllä ja katsosin vielä ennen kuin tehdään johtopäätöksiä. Kyllä tuo 45 paikkaa, kyllä se nyt aika raaka luku teille on. Sehän on selvää, että jos tuo toteutuu, niin se on selkeä tappio, mutta odotetaan vielä ja katsotaan, mikä on lopputulos. Kaikissa vaihtoehdoissa täytyy lähteä kuitenkin siitä, että SDP analysoi vaalin tuloksen ja tekee siitä johtopäätöksen, että oman toiminnan osalta, että jos emme ole saaneet äänestäjiä liikkeelle, niin mistä se johtuu. Ja jonkun verran on tullut sellaisia tietoja, että meidän vahvoilla äänestysalueilla äänestysprosentti on jäänyt alhaisemmaksi kuin mitä viime vaaleissa oli. Ja se saattaisi selittää sitä, että sunnuntain äänissä on sitten tultu alas. Mutta haluan vielä kyllä hetken aikaa odottaa ennen kuin lopullista arviota tehdä. Mutta Kataiselta kukaan ei enää vaalivoittoa vie. Haluatteko onnitella häntä? Ilman muuta syytä onnitella puheenjohtaja Kataista. Kokoomus on joka tapauksessa tehnyt erittäin hyvän tuloksen ja siitä riippumatta, mikä tämä tarkka jako tulee olemaan. Että varmaan edellisellä kerralla kokoomus oli näissä lukemissa 80-luvun vaaleissa, jolloin 87 oltiin kokoomuksen osalta yli 22%. Jätetään sokerit pohjalle ja Katainen viimeiseksi. Matti Vanhanen, keskusta kieppuu tuossa 23% kieppeillä. Paikkoja tulee vaan 51. Joo, selkeä tappio päähallitusvastuusta käsin näyttää tulevan useamman paikan tappio. Itse asiassa tämä ennusteluku on vielä on parempi kuin mikä ennakkoäänestyksen perusteella saatu arvioida, koska normaalisti meillä ennakkoääniin nähden niin lopputulos laskee enemmän kuin tässä on tapahtunut. Katsotaan ilta loppuun. Kokoomus on selkeästi vaalien voittaja, kymmenkunta paikkaa lisää, se on hyvin selvä. Se on huikea luku. Jyrki Katainen, oletteko te jo ajatellut tuota pääministerin tehtävää? Ei vielä, koska ei ole ääniä kaikkia laskettu, eikä tiedetä puolueiden voimasuhteita, eikä hallitusta ole muodostettu. Eli mennään yksi askel kerrallaan. Iloinen mä olen siitä, että meidän ehdokkaamme tukiryhmineen ovat tehneet semmoisen työn, kertoneet kokoomuksen viesti niin selkeästi, että äänestäjät ovat halunneet kanavoida muutoshalunsa kokoomuksen kautta. Ja kyllä mä uskon siihen, että kokoomus on näiden vaalien suurin vaalivoittaja, mutta sitä, että mikä on paikkamäärä, niin sitä on vielä vaikea ennustaa. Jos tuo pitäisi paikkansa, niin se olisi kokoomuksen historian toiseksi paras vaalitulos edustajapaikoissa laskettuna. Ja näyttää todella hyvältä. Suuret kiitokset suomalaisille äänestäjille. No jos ajatellaan siis tällaisia ohjelma- ja asiakysymyksiä, niin kumman kanssa tulette paremmin toimeen? Keskustan vai sosiaalidemokraattien? No mä olen vaalien jälkeenkin samaa mieltä kuin ennen vaaleja. Eli katsotaan vaalitulos ja sen jälkeen käydään neuvottelut. Minusta on vielä vaalien jälkeenkin hyvä se, että kolme suurimman puolueen edustajat tulevat keskenään toimeen ja se on suomalaisen politiikkaan kuuluva ominaispiirre ja sitten hallitusasiakysymyksessä katsotaan, kenen kanssa yhteistyö sujuu. Mutta se on selvää, että jos äänestäjien tahto halutaan ottaa vakavasti, niin kokoomusta ei tämän ennusteen mukaisen tuloksen perusteella voida hallituksesta syrjäyttää ilman sitten tieten tahtoista väkivaltaa. No onko tässä tällainen eurooppalainen ilmiö meneillään? Ruotsissa
kokoomus, sikäläinen kokoomus voitti ja sitten Saksassa myöskin konservatiivit tulevat valtaan. No, ehkä tässä jotakin samankaltaisuutta on. Tietysti maat poikkeavat aina toisistaan, mutta on nähty aiemminkin sitä, että eri aatemaailmat vyöryvät oikeastaan vaaleista toiseen voittoon ja tämä on sitä suhdannevaihtelua, mutta nyt meillä menee hyvin. Oikeistoaalto etenee Euroopassa. Maltillinen keskusta-oikeistolainen aalto, halutaan uusia lääkkeitä globalisaation paineisiin, halutaan uutta turvallisuutta, työpaikkoja ja siihen etsitään sitten kestävimpiä arvoja. No kysytään vielä sellainen kysymys tässä vaiheessa iltaa, että miten mennään eteenpäin, kun tulos on tullut ja huomenna te pureskelette ilmeisesti joka puolueessa tätä tulosta ja analysoitte ja sitten pikkuhiljaa liikkeelle. Tulosta pitää kannattaa pureskella oma aikansa. Puolueelimet, eduskuntaryhmät kokoontuvat. Uudet eduskuntaryhmät pitävät kokouksessa jo tämän viikon torstaina. Ja kun on vaalitulos nähty, mikä on suurin eduskuntapuolue, se ottaa vetovastuun. Siitä on sovittu etukäteen ja siitä eteenpäin sitten ratkea, miten pystyy yhteistyötä rakentamaan. Heinäluoma, teillä on puoluehallitus koolla, oliko se torstaina vai? Tiistaina. Olemme kyllä koolla ja joka tapauksessa syytä siis kiittää kyllä äänestäjiä ja myös vaalityössä mukana olleita erittäin kovissa olosuhteissa. SDP on tehnyt näissä vaaleissa työtä ja nyt katsotaan tietysti mikä tuo äänestysprosentti on, että mitä osviittaa se antaa vaalien tulkinnalle. Ja niin kuin sanoin, niin voi olla vielä viisanta, kun odotamme nämä äänestysprosentit kuitenkin ja ääniosuudet ovat siksi lähellä toisiansa. Se on varmasti, olemme viisaampia puolueiden jälkeen. Te Jyrki Katainen varmasti lähdette sitten jakamaan hallituspaikkoja tuonne vaalivalvojaisiin ihan lyhyesti. No, ei tietenkään lähdetä jakamaan mitään semmoista, mitä ei vielä ole. Nöyryys on politiikassa semmoinen hyvä, johon me luotan. Ja tulos vielä saattaa muuttua johonkin suuntaan, mutta päivänselvä on se, että kokoomus on näiden vaalien suuri voittaja. Kiitoksia kansalaisille siitä. Kiitos teille ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Nämä herrat istuvat aivan varmasti uudessakin eduskunnassa, mutta nyt on syytä katsoa, keitä tämän Ylen ennusteen mukaan siellä istuisi. Viime vaaleissa 191 nimeä meni tässä kohtaa oikein, joten uskomme, että ne kasvot, jotka nyt näytämme, ovat jo varsin lähellä lopullisia. Me aloitamme Helsingistä, Helsingin vaalipiirissä läpimenneitä tässä vaiheessa keskusta Mari Kiviniemi. Sosiaalidemokraatit Erkki Tuomioja, Eero Heinäluoma, Raakel Hiltunen, Tuula Haatainen ja uusvanhana paluumuuttajana Jakob Söderman. Kokoomus Ben Zyskowicz, Pertti Salolainen palaamassa, Jan Vapaavuori, Sari Sarkomaa, Sirpa Asko-Seljavaara ja Arja Karhuvaara uutena. Ja vielä kokoomuslaisia Helsingistä uusia, Sanna Perkiö ja Olli Valtonen. Ja Vasemmistoliitto uutena, Paavo Arhinmäki. Vihreät Tuija Brax, Anni Sinnemäki, palaajana Pekka Haavisto, Johanna Sumuvuori ja uutena Zara Abdullah. Ja RKP Astrid Thors. Ja tässä Helsingin tämän hetken lähellä olijat, he ovat SDP:n Päivi Lipponen, Vasemmistoliiton Sirpa Puhakka, keskustan Merja Vanhanen ja kokoomuksen Juha Hakola. Ja sitten me siirrymme Uudellemaalle, jossa keskustalta läpimenossa Matti Vanhanen, Tanja Saarela, Antti Kaikkonen, Seppo Särkiniemi. Ja SDP:ltä Maria Kusen, Nina Richardson, Antti Kalliomäki, Maarit Feltranta, Kimmo Kiljunen, Matti Saarinen, Risto Kuisma. Ja SDP:ltä Uudeltamaalta Merja Kuusisto uutena. Ja kokoomus, siinä Sauli Niinistö kärjessä, joka siis on ennakkoäänten perusteella nousemassa selväksi ääniharavaksi. Ja sitten Marjo Matikainen Karlström, Eero Akaan-Penttilä, Raija Vahasalo ja uutena Outi Mäkelä ja Tapani Mäkinen. Ja edelleen kokoomus Uusimaa, Leena Harkimo, uutena Eero Lehti, Lasse Vireen, Hanna-Leena Hemming, uutena Jukka Mäkelä. Vasemmistoliitto siellä palaamassa eduskuntaan, Claes Andersson ja Jaakko Laakso. Ja vihreiltä Uudeltamaalta läpimenossa Heidi Hautala, Jyrki Kasvi ja Merikukka Forssius ja uutena Johanna Karimäki. Kristillisdemokraatit uutena Tarja Tallqvist. Ja RKP:ltä
uutena Thomas Blomqvist, Kristina Gestrin ja niin ikään uutena Kristel Liljeström. Perussuomalaisilta Uudeltamaalta Timo Soini ja uutena Pirkko Ruohonen Lerner. Ja sitten tässä näitä lähellä olijoita Uudellamaalla SDP:n Tommi Taberman, RKP:n Mikaela Nylander, keskustan Markku Uusipaavalniemi ja Vasemmistoliiton Kari Uotila. Ja Uudeltamaalta Varsinais-Suomeen, Varsinais-Suomen läpimenijöitä. Kone vielä siellä hieman rouskuttaa. No tätä odotellessa ilmeisesti sitten jätämme koneen sinne rouskuttamaan ja palaamme Varsinais-Suomeen myöhemmin ja siirrymme muualle haastatteluun. Perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini. Tässä aivan hetki sitten Jyrki Katainen julistautui näiden vaalien vaalivoittajaksi, mutta seisooko tässä minun vieressäni toinenkin sellainen? No kyllä vaan seisoo. Nyt voi sanoa, että vaalit on voitettu. Teille on nyt tällä hetkellä tiedossa 3,9%. Siinä on reilu lisäys, mutta myös paikoissa 2 paikkaa. Kyllä. Mistä tämä kertoo? No kyllä se kertoo, että työ on hyvin tehty ja ollaan sitkeitä ja tästä tämä nousu vaan jatkuu ja voimistuu, että meitä kaikilla tavoilla lyötiin kallupeilla ja sitten Tonin tragediaa aivan siivottomasti sairasta miestä käytettiin meitä vastaan. Olen iloinen, että Toni voi nyt olla levollisin mielin, että hänen tragediansa ei vaikuttanut puolueen menestykseen. Tästä on erittäin iloinen ja lähetän terveisiä Tonille. Te itse käytitte tätä suomalaisten EU-vastaisuutta hyvin voimaperäisesti tässä kampanjassa, niin onko tuosta lisäystä myös noilta EU-kriitikoilta? No kyllä varmaan on. Mä uskon, että sieltä on tullut vähän joka puolelta ja toivottavasti on saatu jokunen nukkuvakin hereille, että näin uskon. Että. Mut kyllä keskeltä ja vasemmalta on tullut, tietenkin kun kokoomus voitti noin paljon, niin se on siivonnut sitten sen osaston, mutta kyllä me on saatu keskusta ja sosiaalidemokraatteihin pettyneitä ja kyllähän tämä hallitus on ollut hyvin epäsosiaalinen hyvästä ajasta huolimatta. Eläkkeet on korjaamatta, tuloerot on kasvanut ja näin poispäin, että hallitus sai sen mitä ansaitsi ja niin mekin. Nyt ensimmäisessä arvioissa laskeskeltiin nimenomaan, että te olisitte imaisseet keskustalta äänestäjiä. Uskotteko itse siitä? No varmaan sitä on sieltäkin tullut, mutta kyllä mä katson vasemmalta on hävinnyt sekä SDP että Vasemmistoliitto. Että kyllä se nyt ymmärretään Suomessa, ettei sosialismilla näitä nykyajan asioita ratkaista. Nyt te olette politiikan konkari. Nyt jos katsotte tätä tämänhetkistä ennustetta ja tätä, miltä nyt näyttäisi uusi eduskunta, niin kuinka arvioitte sitä? Minkälaiset tuulet ovat nyt puhaltaneet? No kyllä aika kova tuuli puhalsi, koska kokoomus voitti noin paljon ja SDP hävisi noin paljon. Että kyllä nämä oli todella rajut vaalit ja kyllä tässä tätä mietitään pitkään. Itse onnistuin kentän tuella tavoitteessa, että se harmittaa, että meillä on Oulussa ja Satakunnassa vielä paikka olisi ollut hyvin lähellä, että siinä olisi ollut vielä hyvällä tuurilla mahdollisuus saada vähän lisää, mutta ollaan tyytyväisiä. Kiitän kannattajia, äänestäjiä, kenttää, kaikki hyvin. Ja kiitos. Kiitos. Tarja Kronberg, yksi lisäpaikka näyttäisi nyt olevan tulossa vihreille. Tyydyttääkö tulos? Onhan se kaukana meidän tavoitteista, mutta tämä on paras eduskuntavaalitulos meillä koskaan. Lisäpaikka ja 8,4% kannatus, että hieno tulos. Alkaako vaikuttaa siltä, että hallitusovi alkaisi raottua sieltä vaalivoiton myötä? Katsotaan nyt, hallitusneuvottelut käydään vasta kun vaalitulos on aivan varma ja tiedetään missä mennään. Mutta vihreät ovat kovasti nyt pyrkineet hallitukseen, olette jo pitkään puhuneet siitä. Tärkeintähän meille on nimenomaan kysymys ilmastonmuutoksesta ja energiapolitiikasta ja seuraava hallitus on ratkaisevassa asemassa linjaa Suomen ilmasto- ja energiapolitiikkaa. Toinen kysymys, joka meille on ollut tärkeä, on ollut köyhyyden lisääntyminen Suomessa, tuloerojen kasvaminen Suomessa. Ja tässä meidän tavoitteena oli, että hallituksessa pystyisimme nimenomaan torjumaan köyhyyttä ja samalla myös edesauttamaan sitä, että nuoret naiset ei syrjäytyisi yksinhuoltajina työelämästä ja yhteiskunnasta. Käykö porvarihallitus teille, jos porvarihallitus tulee? Me ei tällä hetkellä spekuloida tästä kysymyksestä. Katsotaan nyt, miten vaalit ja hallitustunnustelut
tunnustelija valitaan ja sen jälkeen sitten käymme neuvotteluja. Kiitos. Kokoomuksessa juhlat jatkuvat ja tuossa kun tuo ennuste muuttuu niin, että keskusta ja kokoomus ovat tasoissa, niin tällaista täällä nyt on. Vieressäni on Sari Sarkomaa, kolmannelle kaudelle sähyätte. Onko tunnelmat minkälaiset tässä vaiheessa? Täällä on tunnelmat aivan mahtavat ja epäselvää, mikä on Suomen paras puolue. Se on kokoomus. Me voitamme nämä vaalit aivan mahtavalla äänimäärällä ja ollaan tasoissa keskustan kanssa ja varmasti noustaan suurimmaksi, että aivan loistavat tunnelmat. Te uskotte, että ohitatte keskusta vielä tältä, tästä, kun nyt olette rinnalle nousseet? Kyllä, loppukiri tehdään kovasti ja aivan loistavat tunnelmat. Täällä meillä on erinomaiset ehdokkaat, erinomaiset tukiryhmät, kenttäväki. Ei ole epäselvää, mikä on Suomen paras puolue. Se on kyllä Kansallinen kokoomus. Kiitos. Kiitos. No niin, näistä juhlista tullaan sitten takaisin tänne, mihin hetki sitten jäätiin. Eli mennään kaikessa rauhassa katsomaan Varsinais-Suomen ennusteen mukaan läpimeneviä kansanedustajia. He ovat tässä, eli keskustan Timo Kaunisto, hän on uusi, Esko Kiviranta ja Liisa Hyssälä. SDP:n Heli Paasio, Marjaana Koskinen, uutena Katja Taimela ja Ilkka Kantola, hänkin uutena. Kokoomus Ilkka Kanerva, Anne-Mari Virolainen uutena, Pertti Hemmilä, Petteri Orpo uutena ja Jouko Laksel. Vasemmistoliitto Annika Lapintie ja uutena Jyrki Yrttiaho. Vihreät Varsinais-Suomesta Janina Andersson ja uutena Ville Niinistö menossa läpi. Ja RKP uutena puolueen puheenjohtaja Stefan Wallin. Ja Varsinais-Suomen lähellä olijat ovat kristillisdemokraattien Sari Essayah ja kokoomuksen Pentti Huovinen, SDP:n Virpa Puisto ja keskustan Mauri Salo. Ja Varsinais-Suomesta siirrymme sitten Satakuntaan. Ja täältä näyttää keskusta. Läpimenossa Timo Kalli, Oiva Kaltiokumpu uutena ja Juha Korkeaoja. SDP, Krista Kiuru uusi, Reijo Kallio, Antti Vuolanne niin ikään uusi. Kokoomuksesta uutena Sampsa Kataja ja Anne Holmlund. Vasemmistoliitosta läpimenossa Veijo Puhjo. Ja tässä sitten nuo lähellä olevat Satakunnassa. Perussuomalaisten Anssi Joutsenlahti, SDP:n Heli Eskanen, kokoomuksen Jukka Tuori ja keskustan Kauko Juhantalo. Ja Satakunnasta seilataan meren yli Ahvenanmaalle. Ahvenanmaan kansanedustaja tällä hetkellä Elisabeth Naukler menossa uutena läpi. Ja Ahvenanmaalla varalla tai lähellä on tällä hetkellä Roger Eriksson. Ja sitten on Hämeen vuoro. Keskustalta Hämeen vaalipiirissä läpimenossa Sirkka-Liisa Anttila, uutena Risto Autio ja Juha Rehula. SDP, Johannes Koskinen, Satu Taiveaho, Tarja Filatov ja Jouko Skinnari. Kokoomus, Hämeen vaalipiirissä Jari Koskinen, Tuija Nurmi, uutena Ilkka Viljanen ja niin ikään uutena Timo Heinonen. Ja sitten Vasemmistoliitto, Matti Kauppila. Ja vihreiltä Kirsi Ojansuu. Kristillisdemokraateilta puheenjohtaja Päivi Räsänen. Ja tässä noita lähellä olevia Hämeen vaalipiiristä SDP:n Kari Salmi, keskustan Mika Penttilä ja kokoomuksen Kalle Jokinen, he kaikki uusia, ja sitten SDP:n Minna Lintonen. Ja Hämeestä naapurin Pirkanmaalle, siellä läpimenossa keskustan Pertti Salovaara, Mikko Alatalo ja uutena Arto Pirttilahti. SDP:stä Saara Karhu, Pia Viitanen, Jukka Gustafsson, Tero Rönni ja uutena ex-painija Marko Asell. Kokoomuksesta Marja Tiura, Arto Satonen, Kimmo Sasi, uutena ex-puoluesihteeri Harri Jaskari ja Heikki A. Ollila. Vasemmistoliitto Mikko Kuoppa ja Minna Sirnö. Ja vihreät Oras Tynkkynen.
ja kristillisdemokraatit Leena Rauhala. Ja perussuomalaiset ovat saamassa tähän eduskuntaan uutena paluumuuttajana Pertti Veltto-Virtasen. Ja Pirkanmaan lähellä olijat ovat vihreiden Ulrikka Aarnio, kokoomuksen Riitta Koskinen, keskustan Klaus Pentti ja sosiaalidemokraattien Joonas Lepistö. Ja ennen kuin siirrymme tuonne Kymen vaalipiiriin, kerrottakoon, että kokoomuksen Sauli Niinistö on saamassa kaikkien aikojen suurimman äänisaaliin. Kun äänistä on laskettu runsaat 80%, niin Niinistö on lyönyt vuodelta 1962 olleen SKDL:n Hertta Kuusisen ennätyksen, joka oli 32 074 ääntä. Ja Niinistö on saanut tähän mennessä 33 394 ääntä. Ja tuohon voisi Riikka vielä sanoa sen verran, että Hertta Kuusinenhan keräsi tuon äänipotin sinä aikana, kun sai vielä olla useammassa vaalipiirissä ehdolla. Eli melkoinen saavutus Niinistöltä. Melkoinen saavutus, mutta nyt mennään sinne Kymeen. Kymen vaalipiirin läpimenijöitä. Ja Kymi on tässä. Keskustalta Kimmo Tiilikainen, Markku Laukkanen ja uutena Markku Pakkanen. SDP, Anneli Kiljunen, Sirpa Paatero, Valto Koski ja Sinikka Hurskainen. Kokoomukselta Jyri Häkämies, Jari Larikka uutena ja Reijo Paajanen. Ja Vasemmistoliitto Pentti Tiusanen. Kristillisdemokraatit uutena Sari Palm. Ja tässä lähellä olijoita Kymen vaalipiiristä uutena keskustan Ari Torniainen, kokoomukselta Seppo Lahtela, SDP:n Pekka Posti niin ikään uusi, kuin myös perussuomalaisten Hannu Purjo. Ja Kymen vaalipiiristä Etelä-Savoon, Etelä-Savossa keskustan valittuja Katri Komi ja Jari Leppä. SDP:n uutena valittu tai lähellä valintaa tässä vaiheessa Pauliina Viitamies. Kokoomus läpimenossa Olli Nepponen ja uutena Lenita Toivakka. Ja vielä vihreistä läpimenossa uutena kansanedustajana Heli Järvi. Etelä-Savon lähellä olijat ovat keskustan Pekka Nousiainen, sosiaalidemokraattien Jouni Backman, joka olisi tietysti melkoinen yllätys, jos hän putoaisi, ja kristillisdemokraattien Teuvo V. Riikonen. Ja seuraavaksi sitten siirrymme Pohjois-Savoon, joka näyttää täältä. Keskustalta läpimenossa Seppo Kääriäinen, uutena Hanna-Kaisa Heikkinen ja Elsi Katainen ja sitten Markku Rossi. SDP:ltä Kari Rajamäki, Tuula Väätäinen. Kokoomukselta Jyrki Katainen, kokoomuksen puheenjohtaja ja näiden vaalien ilmiselvä voittaja. Vasemmistoliitolta Erkki Virtanen. Kristillisdemokraateilta Kari Kärkkäinen. Perussuomalaisilta uutena Pentti Juhani Oinonen. Ja tässä vielä noita lähellä olijoita. Vasemmistoliitolta Matti Semi, keskustalta Rauno Kettunen, kokoomukselta Markku Eestilä ja SDP:ltä Irja Sokka. Ja Suomen kiertue jatkuu. Pohjois-Savosta mennään Pohjois-Karjalaan. Keskustasta läpimenossa Anu Vehviläinen uutena, Hannu Hoskonen ja Eero Reijonen. SDP Esa Lahtela ja Lauri Kähkönen. Ja kokoomus uutena tai palaajana Pekka Ravi. Ja Pohjois-Karjalan lähellä ovat SDP:n Säde Tahvanainen, keskustan Matti Kämäräinen ja kristillisdemokraattien Juha Piironen. Ja Pohjois-Karjalasta me siirrymme tuonne Vaasan vaalipiiriin, jossa läpimenijöitä katsomme, kunhan tuo kone sen tuosta meille raksuttaa. Näin keskustalta uutena Juha Mieto, kaikille varmasti tuttu hiihtäjäsankari. Ja sitten Mika Lintilä, Tuomo Puumala uutena, niin ikään Paula Sihto, Susanna Haapoja ja Esko Ahonen. Ja SDP:ltä Jutta Urpilainen ja Miia-Petra Kumpula-Natri. Kokoomukselta Paula Risikko, Petri Salo ja uutena Petri Pihlajaniemi. Kristillisdemokraateilta Bjarne Kallis. Ja RKP:ltä Ulla-Mai Wideroos, Mats Nylund,
Håkan Nordman ja Anna-Maija Henriksson, he kaikki uusia. Ja perussuomalaisilta Raimo Vistbacka. Ja tässä vielä lähellä olijoita keskustan Lasse Hautala, Vasemmistoliiton Harri Moisio, SDP:n Harri Wallin ja RKP:n Lars Gästgivars. Ja näin meiltä jää vielä muutama vaalipiiri kasvoja näyttämättä. Seuraavana olisi ollut Keski-Suomi, Oulu ja Lappi. Ne ovat vielä jäljellä, mutta me palaamme niihin myöhemmin, sillä nyt mennään isoon pajaan. No niin, täältä isosta pajasta voidaan kertoa se, että tuossa äskenhän kuultiin, että Juha Mieto on, en tiedä kuinka suurella äänimäärällä, mutta joka tapauksessa varmuudella tullut valittua uuteen eduskuntaan. Tapaamme hänet myöhemmin tänä iltana, jos jossain vaiheessa, ja siirrytään nyt keskustan vaalivalvojaisiin. Keskustaanhan Juha Mietokin kuuluu. No täällä keskustassa jännitetään kovasti nyt kokoomuksen menestystä ja kumpi on suurimpi ja kauniimpi. Varapuheenjohtaja Paula Lehtomäki, kumpi on suurempi lopulta? Kyllä rajusti uskon, että me olemme kiinni tässä suurimman puolueen paikassa ja että se säilyy loppuun asti, mutta kyllä tämä on aivan uskomattoman jännittävä, että kuuma ja kylmä on yhtä aikaa. Porvarihallitusta pukkaa. No kokoomuksen voitto, mikäli se näin menee loppuun saakka, on tietysti niin maavyörymävoitto, että kyllä sen täytyy jossakin näkyä, mutta ydinkysymys on tietenkin se, että kumpi puolue tai mikä puolue on suurin ja sillä on vetovastuu hallitusneuvotteluista. Entäpä apupuolueita, onko niitä pystytty jo miettimään, vihreät vai mikä puolue? No nyt en ole henkilökohtaisesti kerinnyt niiden menestystä tässä illan mittaan juuri seuraamaan. Kyllä kuitenkin hallitusneuvotteluissa lähdetään sisältöpuoli edellä ja varmasti sillä on merkitystä myöskin sen osalta, että mitä puolueita tähän hallitukseen kaikkinensa tulee. Mutta demareilta teille tuli jo selvä ei. Tätä minä en ole kuullutkaan vielä. Tietysti toivoisin, että ei nyt aivan ehdottomuuksia vielä tänä iltana mentäisi, että yleensä auttaa, kun yö yli nukkuu, niin että sitten voitaisiin tilannetta katsoa. Kiitoksia. Kiitos. No niin, ja nyt tullaan takaisin tänne tulostudioon ja käydään loppuun nuo kolme vaalipiiriä, jotka meillä jäivät vielä kesken. Eli Keski-Suomi oli tässä vuorossa ja katsotaan, kun saadaan tuonne tauluun tämä. Keski-Suomen läpimenijät ennusteen mukaan ovat keskusta Mauri Pekkarinen, uutena Anne Kalmari, Aila Paloniemi ja Lauri Oinonen. Sosiaalidemokraatit Susanna Huovinen, uutena Tuula Peltonen ja Reijo Laitinen. Kokoomus uutena Keski-Suomesta Henna Virkkunen. Ja Vasemmistoliitto Matti Kangas. Kristillisdemokraatit Toimi Kankaani. Ja Keski-Suomen lähellä oli kokoomuksen Ahti Vielma, Vihreiden Tuija Mäkinen, keskustan Katja Sorri ja SDP:n Kalvi Uliin. Ja sitten Oulu ja siellä keskustalta Paula Lehtomäki, Tapani Tölli, Mirja Vehkäperä, Inkeri Kerola, Tuomo Hänninen ja Timo Korhonen. Ja keskustalta niin ikään Antti Rantakangas, Pekka Vilkuna ja Kyösti Karjula. SDP:ltä Liisa Jaakonsaari ja Matti Ahde. Kokoomukselta Tuulikki Ukkola palaamassa, Suvi Lindén ja Lyly Rajala. Ja Vasemmistoliitolta Martti Korhonen, uutena Merja Kyllönen ja Unto Valpas. Ja Vihreiltä Erkki Pulliainen. Ja tässä sitten lähellä olijoita Oulun vaalipiiristä. SDP:n Raimo Piirainen, keskustan Pauli Harju, Vasemmistoliiton Risto Kalliorinne ja perussuomalaisten Pentti Kettunen. Näin tämä valtakunnan sarja lähenee loppuaan. Menemme Lappiin, viimeiseen vaalipiiriin, joka on jäljellä. Läpimenossa ennusteen mukaan keskustan Paavo Väyrynen, paluumuuttaja Hannes Manninen ja uutena Janne Seurujärvi. Sosiaalidemokraatit uutena Johanna Ojala-Niemelä. Kokoomus uutena Ulla Karvo. Vasemmistoliitolta ovat jatkamassa Markus Mustajärvi ja Esko-Juhani Tennilä. Ja Lapin lähellä olijat ennusteen mukaan Simo Rundgren keskusta, Tatja Karvonen keskusta, Timo Juutinen Vasemmistoliitto ja Timo Törmänen Vihreät.
Näin on tämä valtakunta saatu läpikäyttyä. Ja nyt ilmeisesti kuulemme arvioita tuolta Leena Pakkasen vierailta. Miltä tämä tulos näyttää? Ei ole vielä. Parvelta. Jatketaan Parvelta ja Anja Snellman, miltä tulos näyttää? Sinä olet lukenut ääniharaava listaa. 69,7% on tässä tulosteessa laskettu äänistä. Se on iso määrä naisia. Sauli Niinistö siinä johtaa valtavalla lähes 37 000 äänisaalilla. Mutta se mikä tässä on tietysti yksi mielenkiintoinen asia, tosin tässä ei ole vielä tietenkään kaikki äänet, mutta niin. 40 ääniharavasta, vaikka puhuttiin äijävaaleista tässä aikaisemmin, niin kuitenkin on 17 naista näistä ääniharavista. Et ei ollenkaan hassumia, siinä on joukossa vielä muutama uusi tulija. Ja aika tämmöistä nuorekasta nuorta porukkaa. Kyllä. Mehän totesimme tuossa kello 21 paikkeilla, kun julistettiin ennen sitä tuo 60 vallankumous, että se on kyllä päättynyt näiden tulosten mukaan. Ville Pernaa, sinä laskit niitä uusia tuloksia. Arvio meni meille aikavälillä kello 21-22, 60 vallankumous puolittui. Mutta tämmöisessä ikäluokkia, jos tarkastelee, niin 40 ja 60 on enemmän paljon. Mutta 50 on edelleen niin kuin häviämässä, 20 edustajaa, 23 edustajaa vähemmän kuin vanhassa eduskunnassa. Ja sitä nuoremmat 40 ja tosiaan hieman vanhemmat eli 60 voittaa. Alta 30-vuotiaita on menossa tällä kertaa läpi vain 2 kappaletta ja 4 vuotta sitten niitä oli 6. Onkohan meillä tiedossa, keitä he ovat? No se ei löydy näistä listoista. Olemme tietysti jännittäneet myös Tarja Kruunberia, joka ainakin äsken vielä oli tuolla alhaalla, mutta voi olla, että hän on lähtenyt jo vihreisiin. Ja kovin on keikkunut Tarja Kruunberi. Hän on saanut yli 7800 ääntä yli Pohjois-Karjalassa, mutta vielä on tuolla viivan alla jää valitsemaan. Eli ääni haravia hänkin, mutta... Kyllä. No sitten mielenkiintoinen täällä parvekkeella nousi tuon kokoomuksen, kun olemme katsoneet kokoomuksen tilannetta. Nyt siellä on taas keskusta 51, kokoomus 50 paikkaa. Mutta silloin kun kokoomus käväisi siellä edessä, niin puhuttiin porvareitten kokoomuksen noususta. Ja Anu Kantola, sinä otit tämmöisen esimerkin, tämmöisen sanaparin kuin porvarilliset boheemit. Onko tämä ilmiö nyt tulossa, tämän tyyppinen aatemaailma? Se on kansainvälinen ilmiö, että tämä lähti alun perin Yhdysvalloista. Puhuttiin popoista, eri porvarillisista boheemeista. Tämmöinen uusi 40-vuotiaiden sukupolvi, heillä on aika hyvin rahaa, he tulee aika hyvin toimeen, mutta he myöskin haluaa tämmöisiä sosiaalisesti vastuuntuntoisia asioita kannattaa. Ja tuolla on Iso-Britanniassa David Cameron, konservatiivien uusi johtaja, ja sitten Fredrik Reinfeldt voitti tuossa Ruotsissa. Ja tämä on tämmöinen sukupolvi-ilmiö selvästikin meneillään, ja kyllä mä nyt näkisin, että myös Suomessa ollaan tässä samassa. Eikö se näy myös tuolla Itä-Euroopassa jossain määrin näissä vaaleissa pikkasen? Joo, siellä ihan tuli sama. Tämä kommunistivallan kyllä, jälkeen se vallanvaihto pakostakin nousi. Joo. Ja nyt annetaan suuvuoro RKP:n puheenjohtajalle Stefan Wallinille, samalla onnitellen tietystikin uutta kansanedustajaa. Pirjo Auvinen, ole hyvä. Niin tässä taitaa tosiaan seistä tässä Isonpajan lattialla nyt ehdokas, joka sai aika komean äänisaalin. Vähän hämmästyitte itsekin, kun nuo ensimmäiset luvut pamahtivat tuonne taululle. Joo, olen erittäin nöyrä ja kiitollinen ja kansanedustajan tehtävä on erittäin tärkeä ja tulen sitä hoitamaan niin hyvin kuin vaan voin. Te olette näiden vaalien tuorein puheenjohtaja ja nyt näyttäisi, että teillekin on vähän plussaa ainakin paikoissa luvassa, joko 1 tai 2 lisäpaikkaa. No siltä näyttää. Tämä vastaa kyllä oikeastaan niitä tunnelmia, mitä on meidän kentällämme vallinnut pitkin talve oikeastaan. Ja osasin odottaa hyvää tulosta, mutta hieman yllättynyt tietysti olen, että RKP on ainoa hallituspuoli, joka menee näissä vaaleissa eteenpäin. Nyt te tuossa kampanjassanne vetositte kovasti suomenkielisiin ja yritette käännyttää heitä RKP:n kannattajiksi. Onko tässä nyt siitä kysymys vai mistä? No tässä vaiheessa vielä aika vaikea sanoa, kun ei ole päässyt vielä analysoimaan kunnittain näitä tuloksia, eikä edes kunnolla vaalipiireittäinkään, mutta Venäjä tiedä. Kaksikielisiä perheitä on Suomessa noin 40 000 tällä hetkellä ja lukumäärä on kasvussa. Saattaa olla, että näiden
näiden joukossa on löytynyt uusia äänestäjiä. Vai onko todennäköisempi selitys näille lisäpaikoille tämä Sipoon riita, joka taisi nyt sataa ihan kerta kaikkiaan RKP-laariin? No siinä on kysymys muustakin kuin pelkästä Sipoosta. Siinä on myöskin kysymys kunnallisesta itsemääräämisoikeudesta vähän laajemminkin. Ja vaikea sanoa, varmaan Uudellamaalla voi kyllä olla tätä ilmiötä ilmassa. Kiitoksia. No niin, otamme uuden näkökulman tähän vaalitulokseen. Tässä on vieraina kolme suurimman puolueen puoluesihteerit, siis te, jotka käytätte tätä puoluekonetta ja vastaatte kampanjasta ja niin poispäin. Aloitetaan teistä. Miten sosiaalidemokraatille kävi näin? No, katsotaan vielä, kuinka näin käy, mutta näyttää siltä, että hallitus, hyvä työllisyys, talouspolitiikkaa harjoittanut hallitus, kyllä saa vähän takapakkia tässä. Olisiko pitänyt tätä vaalitaistelua käydä toisella tavalla tai ottaa toisia teemoja tai toisia yhteistyökumppaneita? Missä kohtaa mättäisi pahiten? No, sitä on vaikea tänä iltana arvioida. Me puhuimme kansalaisille tärkeistä teemoista, vanhustenhuollosta, koulutuksesta, päivähoidosta, terveydenhuollosta ja työllisyyden merkitystä kaikkien näiden hyvinvointipalvelujen rahoittamisen kannalta. Ja 600 000 suomalaista on kuitenkin päättänyt äänestää SDP:tä ja näitä tavoitteita, ja kiitos kaikille heille. Te olette kaikki uusia tässä puoluesihteerin tehtävässä ja tärkeässä virassa. Korhonen, minkälaiset kokemukset tuli? Voi kenttää kiertää 120 000 kilometrin edestä ja 1000 tilaisuutta, että kokemus oli hyvä. No te varmasti, teillä on tuntuma tuohon kenttään. Miten sillä tapahtui, kun tätä kallupvoittoa ei tullutkaan? Ihan selvästi näyttää, että maaseudun ääni on mennyt keskustelta nyt perussuomalaisille, ja tätä kautta ja myös kokoomus on kaupungissa vahvistanut asemassa. Siis maaseutu koskevat teemat eivät ole tarpeeksi voimakkaasti teillä esiin? Ilmeisesti tämä palaute on näin äänestäjän kautta. No, kokoomus keräsi oivan potin tuossa. Anu Kantola käytti tällaista termiä kuin porvarilliset boheemit. Teillähän on sellaisia hyvin toimeentulevia, jotka kuitenkin haluavat sitten elää vähän vapaammalla kädellä ja kuitenkin pyrkivät vastuullisiin tehtäviin. Tämäkö on teidän se yksi voitotekijä? Mä luulen kyllä, että se syy, minkä takia tähän ei tietenkään ole lopullinen tulos vielä, mutta että minkä kokoomus vaalivoiton ottaa, se, että kokoomus tarjosi vaihtoehtoa, joka ei perustu enää tämmöiseen vanha-aikaiselle vastakkainasettelulle, vaan tulevaisuuteen katsomiseen ja siihen, että miten vastataan tulevaisuudessa uusin keinoin hyvinvointivaltion asettamiin haasteisiin. Ja näyttää siltä, että suomalaiset haluavat kokoomukselle valtakirjan nyt antaa lähteä tekemään yhdessä parempaa Suomea. No, teillä oli kaikenlaisia vaikeuksia. Puoluesihteeri vaihtui lennossa ja sitten vähän oli epäselvyyttä siitä, että kuka johtaa puoluetta tai kuka on puolueen ykkösehdokas. No, Uusimaa äänesti Sauli Niinistön kirkkaasti kärkeen. Kuitenkin kaikki kääntyy näköjään sitten hyvin. Niin siis meillähän ei ollut ongelmaa siitä, että me ei olisi tiedetty, kuka johtaa puoluetta. Että kyllä se on ollut koko ajan täysin kristallinkirkkaana selvillä. Ja se on mun mielestä valtavan hienoa, että suomalaiset ovat nähneet sen, että meillä voi olla useita merkittäviä kokoomusvaikuttajia, jotka työskentelee rintarinnan nimenomaan yhteisen asian eteen ja hyväksi. Ja se on vahvuus eikä suinkaan heikkous. No mitäs tehtäviä tällä Sauli Niinistölle keksitään? No ei pidä ryhtyä jakamaan kyllä paikkoja yhtään ennen kuin on niistä sovittu ja puhuttu ja niitä ylipäätään ensin saatu. Mutta tietenkin selvä on se, että Sauli Niinistö on merkittävä kokoomusvaikuttaja ja mielellämme hänet näemme merkittävissä tehtävissä. Niin jos hän yksin otti 40 000 ääntä, siis ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, niin sehän on hirvittävän suuri osuus teidän äänistä. Sillä saa jo vaikka mitä. No, katsotaan ensin, että miten tästä neuvottelut lähtee käyntiin ja minkälaisiin asemiin kokoomus nousee ja mitä paikkoja meille tulee, ja jaetaan ne sitten sen jälkeen. No, Korhonen, mitä tämän jälkeen tapahtuu? Mitä palkitaanko? Hyvät vaalityöntekijät vai haukutaanko koko porukkaa? Kyllä meidän pitää olla todella kiitollinen keskustan järjestöväelle ja kentälle, ehdokkaille ja heidän tukiryhmälle. He tekivät hirvittävän työpanoksen ja tätä kautta keskustan tulos muodostui tällaiseksi. Eli lämmin kiitos heille jo tässä vaiheessa. Mites teillä tapahtuu sitten sosiaalidemokraattisessa puolueessa? Kyllä me myös kiitämme äänestäjät, ehdokkaat ja kaikki vaalityöntekijät, kaikki ne
jotka uskoivat siihen työllisyyttä ja palveluja vahvistavaan linjaan, jonka puolesta SDP on hallituksessa tehnyt hyvää työtä ja myös tässä vaalissa nosti tärkeimmiksi kysymyksiksi. Viimeinen kysymys vielä. Jos menee paikat tasaan, jos on kokoomuksella 50 paikkaa ja keskustella 50 paikkaa, niin mikä ratkaisee tämän hallitusneuvottelujen vetäjän nimen ja puolueen? Katsotaan nyt valmis vaalitulos ja mennään sitten, että... Prosentit vai äänimäärä? Äänimäärähän totta kai. Se mikä puolueessa on eniten absoluuttisia ääniä, niin se lähtee vetämään. Se on samalla myös prosentilla isompi. Paljon kiitoksia teille ja hyvää illan jatkoa. Me jatkamme eteenpäin. Ja täällä parvella tutkiskellaan näitä läpi menneitä julkkisehdokkaita. Täällä on Risto Autio Hämeestä, Kotikadun näytte 4900, melkein 5000 ääntä. Juha Mieto menee läpi. Sitten katsotaan, ketä siellä vielä on. Siellä on Tommi Taberman. Olemisen kaipuu. Ja rakkauden kaipuu. Sitten Markku kyllä. Uusipaavalniemi tässä on menossa läpi. Ja sitten täällä on piispa Kantola, joka tai entinen piispa Kantola. Mutta hän roikkuu nyt tässä, meneekö vai eikö mene läpi. Aletaanko Kantolaa, oletteko muuten sukulaisia? Ei olla mitään sukua. Miten tätä luonnetta sitten tätä julkisten listaa? Siinä on kuitenkin melkein 40 nimeä, että aika harva menee läpi. No niin, minun mielestä on kiinnostavaa se, että aika harva julkis menee kuitenkin läpi. Että nythän on ollut vähän pelkona se, että politiikassa pelataan vaaleissa näillä julkiksilla ja sitten ihan muut ihmiset tekee päätökset vaalien välillä. Ja tämä kertoi siitä, että nämä ei ehkä ollut ihan välivaalit. Että on tosiaan äänestetty ehkä sitten enemmän asiaperusteella kuin ihan vaan kasvojen perusteella. Mitä sanot Ville Pertti? Julkkisehdokkaisiin liittyy sellainen trendi juuri, että he ovat ikään kuin lietsomassa sitä vaalihuumaa ja otetaan mukaan ja saadaan niitä uutisia jo ennen vaaleja tehtyä näistä. Sitten vaalitulos aika harvan kohdalla me loppujen lopuksi osoittautuu siihen, että ne äänet riittävät läpimenoon. Et nytkin tosiaan tällä hetkellä on 4-5 vähän tilanteesta riippuen menossa läpi. Mutta ajatelkaa Lasse Virenkin, niin on jo toista kautta vai peräti menikö kolmannelle jo? Mies, joka on hyvin hiljainen, mutta hän on niin kuin Suomen kuva tästä varmaan ainakin 4 vuotta eteenpäin ja ihmiset rakastaa. Nyt hei, julkisehdokkaista meillä on valmiina keskustan vaalivalvojaispaikalla Juha Väätäinen. Mennäänpä kuuntelemaan, mitä hän sanoo. Juha Väätäinen, minkälainen kilpamatka tämä vaalikampanja oikein oli? Se oli muuta aika tiivis noin 4 viikon rupeama. Tuommoinen 5-16 tuntia päivässä. Eli semmoinen pitkä loppukiri vai? No näinkin voisi sanoa, että Suomessa käytetään vaalikampanjaa nykyään lyhempänä ja sen minä huomaan, että ihan selvästi. Mikä teillä jäi mieleen näistä vaalikampanjasta? No siinä näyttää sillä tavalla, että yleisellä tasolla puhutaan asioista liian paljon. Kun meillä olisi televisiolla mahdollisuutta alueittain ottaa eri ihmisiä, niin meillä 3 puheenjohtajaa on 6-7 no, kertaa. Nythän teillä on mahdollisuus sanoa, mitä te haluatte, että eduskunta ajaa. Sitä, mitä olen tähänkin mennessä. Eli sehän on eläkeläisiä on 1,3 miljoonaa. Heidän asiansa on huonosti hoidettu verotuksellisesti ja kaikkiaan sitten eläkkeiden korotuksen osalta. Toinen ryhmä on 500 000 alipalkattua naista. Vaimoni on parasta aikaa ylitöissä, vaikka hän sairaalassa, vaikka hän on eläkkeellä oleva ihminen. Selvä, kiitos. Viesti meni perille. Hän siinä lähdössä isosta pajasta ja menossa varmaankin omiin vaalivalvojaisiin juhlittavaksi. Niin, tällä hetkellä Unto Hämäläinen, me tiedämme jo kaikenlaista.
henkilökohtaisesta menestyksestä ja tappioista ja ehdokkaista. Aloitetaan vaikka noista, voisi sanoa, palaajista. Eli siellä oli tämmöinen 7 entisen ministerin vaikuttajan lista. Miten heille kävi? Näyttää siltä, että palaajat onnistuivat, että tuossa jo ensimmäisiä tietoja tuli esimerkiksi Lapista siitä, että Paavo Väyrynen on ilmoittautunut, tai siis saanut hyvän äänimäärän ja ilmoittautunut jo ehdokkaaksi eduskunnan johtotehtäviin. Sauli Niinistöstähän tiedämme jo, että hän on suuren äänipotin kerääjä. Kyllä Niinistö on sitten tavallaan omassa luokassaan, että nämä muut palaajat ovat, sanotaan, he saavat tällaisia kohtuullisia äänimääriä, mutta Niinistön äänimäärähän näyttää nousevan todennäköisesti yli 40 000, joka on aivan ainutlaatuista Suomessa. Ja totta kai täytyy reilusti tunnustaa, että kyllä siellä varmasti on ollut vaikutusta koko kokoomuksen menestykseen. No siellä oli myös Pertti Salolainen, Pekka Haavisto, Väyrysen mainitsitkin, Jakob Söderman, Urpo Leppänen. Niin, kyllähän tämä on komea rivi takavuosien poliitikkoja, jotka tulevat uudestaan 2010-luvun politiikkaan, että Väyrynen ja Salolainen tulivat ensimmäistä kertaa eduskuntaan vuonna 1970. Ja 70-luvulta paljon näitä ministerivuosia. Tässä Teija Tiilikaiselle voisi välillä sanoa, että me myös tiedämme tällä hetkellä, että alle 40-vuotiaiden määrä näyttää edustajissa säilyvän ennallaan ja sitten taas yli 60-vuotiaiden määrä kaksinkertaistuu. Mitä tämä kertoo ehkä äänestäjistä? No kertoo varmasti äänestäjistä, jotakin äänestäjien arvoista, kertoo ehkä myöskin siitä, että ketkä äänestivät vilkkaammin, mutta sitten kertoo myös siitä ehdokasasettelusta, että yli 70% näissä vaaleissa ehdolle asetetuista henkilöistä oli yli 40-vuotiaita, että se nuori ikäluokka oli pieni. Ja voi olla, että jälleen kerran nuoret äänestivät passiivisemmin kuin muut. Mutta kannattaa tietysti tuohon ehdokasasetteluun kiinnittää huomiota samaten kuin siihen, että tietysti rahalla on aika suuri merkitys vaalikampanjoinnissa ja voi yksinkertaisesti olla, että vanhemmilla ihmisillä on helpompi saada tukia kampanjoilleen. Ja nyt me päätämme täältä, jatkamme tätä näiden henkilökohtaisten menestysten ja tappioiden arviointia. Saara Abdulla, nyt ääntenlaskenta on siinä vaiheessa, että nyt näyttää siltä, että te olette menossa eduskuntaan. Joo, näin minulla sanottiin. Toivottavasti näin se pysyykin. Miltäs tuntuu? Ihanalta, kivalta. Kova töitä on takana. Kiitos kaikki äänestäjät, jotka luotti minua, vaikka minulla ei ollut rahaa. Te taidatte olla ensimmäinen tällainen maahanmuuttajataustainen kansanedustaja nyt Suomen eduskunnassa. Joo. 100 vuotta Suomi on äänestänyt ja nyt suomalaiset tekivät historiaa myöskin maahanmuuttajat, jotka olivat täällä Helsingissä liikkeellä tänään minun asiani hyväksi. Liikkeellä olivat ja äänestivät ja luottivat minua. Kiitos paljon. Sanoja ei riitä enää. Te olette vihreiden ehdokas, mutta kuinka tärkeitä teille nyt seuraavassa eduskunnassa ovat nimenomaan nämä Suomessa olevien maahanmuuttajien asiat? Haluatteko profiloitua nimenomaan niiden asioiden? Totta kai vihreät ovat jo aloittaneet ja me tiedetään, että vihreät ovat tehneet monetkin Helsingissä maahanmuuttaja-asioita, nostivat esille ja varmasti sama jatkuu eduskuntakin. Ja aikaisemmin, ennen vaikka minä en ollut, niin vihreät olivat aina puolta pitäneet maahanmuuttajia. Ja tässähän vihreät tekevät, kun mä olen vihreitä listalta tullut, historia myös. Te nyt tuolla näkyy, että te olette saaneet yli 3000 ääntä, 3143 ääntä. Aha, kiitos paljon. Kiitos kaikki, jotka äänesti minua ja luottivat. Onnea uudelle kansanedustajalle ja nyt siirrymme täältä suoraan sitten toisenlaisiin voittajatunnelmiin tuonne kokoomukseen, kokoomuksen vaalivalvojaisiin. Juhlat jatkuvat kokoomuksessa niin kuin ovat jatkuneet siitä saakka, kun ennakkoäänet ja ennusteet on julkistettu. Vieressä on euroedustaja Alexander Stubb. Täytyy sanoa 10 lisäpaikkaa, että ei pahalta näytä. No, hymy on herkemmässä kuin normaalisti. Tämä on ihan hurja meille kaikille. Tämä on osoitus siitä, että meillä on aivan erinomainen puheenjohtaja. Meillä oli positiivinen kampanja. Me ollaan moderni puolue. Me oltiin näiden vaalien ylivoimainen ykkönen. Mitä arvelette, mihin vaalit ratkesivat? Mitäs
Täällä ei kuule mitään. Ei, mikä vaali ratkaisi? Tämä ratkaisi se, että me oltiin se vaihtoehto, joka pystyy uudistumaan. Me oltiin kansainvälinen vaihtoehto ja aika hyvällä sykkeellä ja fiiliksellä mentiin. Mahtava tiimi. Paljon epäiltiin tätä teidän kahden kärjen taktiikkaa. Nyt varmaan epäilijät hiljenee. Hei, monet futisjoukkueet pelaa kahdella kärjellä. Tämä toimi meillä kanssa. Vähän vanhaa, mutta erittäin nuorta. Hyvin toimi, voitettiin. Eikö tällaista voiton jälkeen ala teitä kiinnostaa paluu kotimaan politiikkaan? Kyllä tuo Eurooppa on tosi makea paikka ja EU-politiikka hirveän tärkeä. Mä toivon, että me painotetaan nyt tulevaisuudessa EU-politiikkaa eri tavalla. Kiitos. Joo, tässä täältä parvelta jatketaan, kun päästään kuviinkin. Eli tuossa tutkittiin Ville Pernaa, sä katsoit äsken tätä naisten osuutta. Tässä on uudessa eduskunnassa enemmän naisia kuin vanhassa. Joo, enemmän kuin vanhassa jonkin verran, mutta edelleen näyttäisi siltä, että vuoden 1991 vaalit, joissa oli eniten silloin 41%, mitä se sitten tekeekään ehdokasmääränä, niin siitä jäädään pikkasen, että tällä hetkellä näyttäisi, että 82 naista on uudessa eduskunnassa. Mutta aika lähelle se on sitä. Muistaakseni se oli noin 90 se ennätys, että jää se jonkin verran vielä. Mitäs Anu Kantola, menit pikkusen vakavaksi, tämä on iloinen asia. Niin, naisilla on aina vähän se, että kuinka ne pärjää sitten siellä kovissa kisoissa, että naiset on usein hyviä keräämään ääniä, mutta mitenkä se sitten käy, mutta toivotaan parasta. Semmoinen pistää silmään, että sosiaalidemokraateilla niin Saara Karhu ja Heli Paasio on ääniharavia, että siellä ei puoluejohtoa näy tässä ääniharavien listalla, että ehkä sekin sitten kertoo jotakin siitä, että siinä kampanjassa ei kaikki mennyt ihan kohdalleen. Anja Snellman. No mä katson tässä itse asiassa, mulla on viimeiset tästä näistä julkisehdokkaista, joista voi sanoa, että aika paljon on ääniä silti kerätty jotkut näistä, jotka on kuitenkin sit pudonneet. Et Kike Elomaakin on saanut reippaat 1700 ääntä ja monihan mietti, että saako Toni Halme seuraajan sitten laulaja Frederikistä, mutta eipä tullut, että äänisaalis ei ole kovin kummonen kyllä. Joo, Ilkka Sysimetsä saanut tässä vaiheessa 700 ääntä vähän päälle. Tommi Taberman kuitenkin siellä killuu 3670. Täällä herätti ihmeellistä hyrinää. Oliko se nyt sitten hyvän tahtoista vai pahan tahtoista, kun Tommi puhui toisenlaisen olemisen kaipuusta. Ollaanko me nyt niin kyynisiä ja kovia, että pitää olla kovia asioita, että ei voi lähteä tälle runolliselle tielle. No en mä tiedä, ehkä sitä konkretiaa vähän vaan kaivattiin, että voi se konkretiakin olla pehmeätä ja kovaa konkretiaa. Mutta kaksi kirjailijaa, Tommi Taberman ja Klas Andersson, tulevat eduskuntaan aina. Tommi on vienyt näiden vaalien tämmöisen ikään kuin mielikuva- ja sutkautustyyppisen vaalilause linjan vielä kovemmaksi näillä rakkauden sanomilla ja muilla, että onhan nämä muutkin ihan kuin itse asiassa äänestäisi tai tämmöisiä, että tuommoisia sanaleikkejä ne on kaikki, niin Tommilla on siinä mielessä ihan sama linja. Mutta jos ei katsoo tätä ääniharavien kärkeä, niin on siellä, katsotaanpa, se on tuolla paperissa, joo. Eli siellä on ihan Niinistö, 46 000 tässä vaiheessa yli pitkälti, Vanhanen kakkosena yli 20 000. Heinäluomaa ei joukossa näy. Hän on 25. Hän on 25 tällä listalla, mutta 20 kärkeen ei. Maria Guzenina Richardson on täällä uutena myös saanut lähes 10 000 ääntä, pikkasen jää vajaa. Ja onhan siellä tämmöinen uusi yrittäjä kuin Paavo Väyrynen, joka tulee uutena ääniharavana mukaan eduskuntaan. Oliko siellä jossain 10 kohdalla? Että kyllä. Niin, katsotaan. Me kuulemma saamme kuviin Eero Heinäluoman kasvot, mutta siinä Eero Heinäluoma on lähdössä. Ja hänen vaimonsa on, että on niin suloinen ja sydämellinen ihminen, mutta miksi se viesti ei mene perille? Sano Anu. No, mä ajattelisin, että demarit on ollut hallituksessa vuodesta 1995 ja mun mielestä hyvinvointipalvelut on semmoinen keskeinen alue, jotka äänestäjille on tärkeitä. Ja hyvinvointipalveluissa kuitenkin julkisella sektorilla, niin siellä on lähinnä paniikkimieliala monissakin, jos ajatellaan niin kuin julkisen sektorin
kuntasektoria ja ylipäätään näitä palvelusektoreita. Ja mä luulen, että siihen kokoomus sitten ehkä iski, että meillä on aika paljon tämmöisiä liikkuvia äänestäjiä, nimenomaan naisia, toimihenkilöitä, kuuluu keskiluokkaan. Ja he katsoo, että kuka lupaisi heille jotakin, ja heille on aika vähän luvattu, niin nyt kokoomus lupasi sitten. Ja kyllä, kun siihen lisätään sitten se mun mielestä kyllä ihan piloille mennyt vaalikampanja tai tämä mainoskampanja, että kuka tarvitsee vihollisia, kun on tämmöisiä ystäviä kuin SAK, niin kuin voi sanoa, että kyllä se kuolemansuudelma oli tehokas tällä kertaa. No tehokkaista kuolemansuudelmista mennään katsomaan vihreisiin, minkälaisia suudelmia siellä annetaan. Täällä vihreiden vaalivalvojaisissa tunnelma on vähitellen noussut, näyttää, että pieni vaalivoitto on tulossa. Puolueen varapuheenjohtaja Anni Sinnemäki, oletteko te tyytyväinen? No ehkä vielä hyvinkin jännittynyt, ehkä huimaa hieman tuo Tarja Kronbergin tulos Pohjois-Karjalassa, joka on ihmeellinen ja sitten kuitenkin ei riitä. Helsingissä vaikuttaa hyvältä, saamme ilmeisesti lisäpaikan. Tarja Kronberg näyttää putoavan. Te haastoitte viimeksi äärimmäisen tiukassa puheenjohtajataistossa Kronbergin. Aiotteko haastaa hänet toukokuun puoluekokouksessa? Katsotaan vaalien tulos. Joka tapauksessa näyttää siltä, että Tarja Kronberg on tehnyt Pohjois-Karjalassa historiaa. Vihreiden kannatus on siellä korkeampi, kaksinkertainen kuin viime vaaleissa. Tulkitsenko niin, että saattaa olla, että lähdette haastamaan istuvaa puheenjohtajaa? Ehkä sitä on turha tässä vaiheessa tulkita. Katsotaan vaalien tulos ja annetaan vaalipelyn laskeutua ja sitten mietitään jatkoa. Entäpä hallitusasetelmat, miltä se näyttää? Dramaattiselta tähän näyttää istuvalle hallitukselle. Luulen, että sosiaalidemokraatit hävisivät sen tähden, että he tekivät kampanjaa, joka ei vastannut heidän tekemänsä politiikkaa. Näin siirrymme täältä vihreistä kohti sosiaalidemokraatteja. Ja täällä SDP:n vaalivalvojaissa Helsingin työväentalolla vieressäni on Suomen toimihenkilökeskusjärjestön STTK:n puheenjohtaja Mikko Mäenpää. Hän ei kuitenkaan ole täällä ammattiyhdistysasemansa vuoksi, vaan sen vuoksi, että hänen tyttärensä Anna oli ehdokkaana Helsingissä. Vielä ei tullut kansanedustajaa perheeseen. No ei vielä tullut. Kaikki on tämmöistä hyvin pitkän tähtäimen työtä näissä vaaleissa ja pitää jostain aloittaa ja uskoa siihen, että työllä saadaan tuloksia jossain vaiheessa. Nyt vaalitulos näyttää siltä, että jos porvarihallitusta ei näillä luvuilla synny, niin ei sitten millään luvuilla. No varmasti vaikuttaa tässä vaiheessa siltä, että hallituspohja muuttuu ja se varmasti vastaisi ainakin tämän hetken arvion mukaan myös kansan tahtoa. Mitä se merkitsee ammattiyhdistysliikkeelle? No kyllä meillä peruslähtökohta on se, että me pidämme huolen siitä, että me teemme järkevää työmarkkinapolitiikkaa Suomessa ja haluamme tulla toimeen kaikkien hallitusten kanssa. Ja en jaksa uskoa, että tässä olisi mitään katastrofia odotettavissa palkansaajajärjestöjen kannalta. Vielä tuossa kuukausi sitten aprikoitiin, että olisiko työmarkkinakeskusjärjestöillä ja toisaalta hallituksella intoa pikaiseen tupon tekemiseen vaalien jälkeen. Löytyykö pikaista tupointoa nyt tässä tilanteessa? No en usko, että tämä tupon pikaisuus tässä muuttuu tämän vaalituloksen jälkeen. Että kyllä tilanne on niin, että palkansaajajärjestöt ja työnantajajärjestöt arvioivat sen sopimuspolitiikan mahdollisuudet ja sen jälkeen keskustellaan maan hallituksen kanssa, että tupo vaatii tahtoa ja se tahto syntyy työmarkkinaparteissa. Hallitus on siinä sitten mukana, että en pitäisi tätä nyt millään tavalla meidän työmme kannalta dramaattisena vaiheena. Eli mikään köi nyt sitten muut? No varmasti muuttuu asiat, että jos hallitus muuttuu ja politiikan pohja muuttuu, niin varmasti tuli uusia painotuksia ja tämä on luonnollista, koska kansa on puhunut ja tämä on demokraattista, mutta mitä tulee sitten työmarkkinasopimuksiin ja työmarkkinajärjestöjen asemaan Suomessa, niin en usko, että siinä mitään perusmuutosta tulee. Kokoomus on kritisoinut SDP:n johdolla tehtyä työllisyyspolitiikkaa, työttömien koulutusta, on ollut SDP:stä työministeri. Voiko tähän syntyä jotakin muutosta, joka voisi sitten herättää joko työttömissä tai palkansaajissa levottomuutta?
Kyllä poliittisesta pohjasta riippumatta meidän suuri haaste on se, että miten me onnistumme globalisaation keskellä muodostamaan suomalaisessa yhteiskunnassa semmoisen poliittisen linjan, jossa osaamme osaamisella ja koulutuksella vastata tähän työn muuttumiseen. Ja siinä on haastetta riippumatta siitä, minkälainen poliittinen väri maata johtaa. Niin, maailmankauppa ei kuuntele sitä, että minkä värinen hallitus on Suomessa. Maailmankauppa ei sitä kuuntele, mutta me löydämme varmasti yhteistyössä tulevankin hallituksen kanssa palkansaajapuolelta tavan, millä Suomea viedään eteenpäin. Kiitoksia. Ja tunnelma täällä SDP-vaalivalvojassa rupeaa olemaan sellainen, että tämä oli nyt tässä ja seuraavat eduskuntavaalit ovat 4 vuoden kuluttua. Täällä tulostudiossa on jälleen vähän uutta tietoa ja tässä itse asiassa vieressä on oikea Tampereen tietäjä. Taisi olla uutisissa, niin kuin Sami Bori sanoi, että 2% äänestysprosentti jää 70%. Ja näin siinä Sami kävi, että 67,8% tiesit aivan oikein ja se oli melkoisen huono kuitenkin kaikista näistä ennakko-odotuksista ja niiden jälkeen. Kyllä, että viikko sitten en tiennyt kovin hyvin silloin. Kuulutin itsekin sitä, että näyttäisi siltä, että mennään päälle 70 ja sitähän se ennakkoäänestys todella näytti, mutta kyllä nyt kävi sillä tavalla, että ennakkoon äänestettiin ilmeisesti tämän näiden aktivointikampanjoiden vuoksi ja ehkä myös tämän SAK:n kohumainnan vuoksi erityisesti näissä vaaleissa hyvin aktiivisesti. Ja nyt sitten innostus hiipui tässä viimeisellä vaaliviikolla. Näissä vaaleissa ei tullut sellaista viime vaalien kaltaista isoa kysymystä, niin kuin silloin oli tämä Irak-asiakirjakeskustelu, joka todella aktivoi kansalaisia viimeisellä vaaliviikolla. Ja nyt tämä 67,8, mikä on tällä hetkellä tiedossa, niin se on nyt valitettavasti kyllä sotien jälkeisen historian heikoin kotimaan äänestysprosentti eduskuntavaaleissa. Että ei tämä nyt tietysti kovin hyvä lahja ole 100-vuotiaalle suomalaiselle eduskunnalle ja kansanvallalle, mutta vika ei varmasti ole kansalaisissa. Puolueet eivät kuitenkaan sitten kyenneet erottautumaan varsinkaan tässä viimeisellä viikolla sillä tavoin, että kansalaiset olisivat todella lähteneet innolla vaaliurnille varsinaisena vaalipäivänä. Nyt Sami, tärkeä kysymys. Olen nähnyt tuossa, kun kynä on savunnut ja on tietokoneen päätteestäkin savu tainnut välillä nousta. Olet laskenut tämän suurimman puolueen tilannetta ja näitä viimeisiä paikkoja suurimmissa vaalipiireissä. Kerro nyt, kumpi voittaa? No, sanotaan nyt näin, että kokoomuksen ja keskustan paikkamäärä saattaa hyvinkin mennä tasoihin vielä. Nythän tällä hetkellä ennustetaan näyttää sitä, että keskusta johtaa yhdellä. Mutta jos päädytään tasoihin, niin sittenhän ratkaisevat äänimäärät. Tällä hetkellä keskusta näyttäisi tämän absoluuttisten äänimäärien perusteella olevan kuitenkin 45 000 ääntä edellä. Kiitos. Jolloin se kyllä sitten olisi keskustan puolelle etu. Joo, kiitos Sami. Mennään eteenpäin. Näin, ja nyt meillä on puhelimen päässä kansanedustajana jatkava Kimmo Sasi Tampereelta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa kaikille. Mikä on vointinne? No, se on kohtalaisen hyvä jalkapaketissa ja niskapaketissa, mutta ajatus kulkee kirkkaana. Ajatus kulkee kirkkaana ja varmasti tämä vaalitulos tai uudelleen valinta myöskin hieman kirkastaa teidän ajatteluanne. No, tämähän on fantastinen tulos. Demarit todella putoavat merkittävästi alaspäin ja kokoomus ja keskusta kilpailevat ykkössijasta. Tämä on historiallinen vaalitulos. Näyttää siltä, että keskusta pitää tuon ykköspaikkansa. Se tietysti antaa keskustalle mahdollisuuden käynnistää hallitusneuvottelut, mutta tietysti lähtökohtahan meillä on pitkään ollut se, että kaksi suurta puoluetta pyrkivät muodostamaan yhteisen hallituksen ja se merkitsi pohjan muutosta. Näin on. Ja Kimmo Sasi, nyt meidän televisiokuvassa näkyy teidän puolueenne puheenjohtaja Jyrki Katainen. Hän saapuu täällä Helsingissä oleviin vaalijuhliin. Onko teillä muuten siellä Tampereella mitä vaalijuhlaa? Tampereella on kokoomuksella Plevnassa vaalijuhla ja sitten meillä on ihan kotona olosuhteista johtuen oma vaalijuhla. Ja keitä teillä on siellä? No, täällä on ollut toimittajia, mutta sitten tukiryhmäni jäseniä ja muita tukijoita on kovasti täällä paikalla. No, te olette vanha konkaripolitiikko. Mitä tämä tulos merkitsee teidän mielestänne esimerkiksi hallituspolitiikkaan tai yleensä maan poliittiseen linjaan? No, kyllä tuntuu siltä, että kansalaiset eivät luota tällä hetkellä vasemmistoon.
Ja demareiden vallan täyteisyys ja ylimielisyys ovat keskeisesti vaikuttaneet siihen, että heidän kannatuksensa on kääntynyt alaspäin. Ja myöskin on kuva siitä, että demareilla ei ole uusia ideoita, joilla valtakuntaa vietäisiin kohti tulevaisuutta. Ja uskon, että tämä on se keskeinen tekijä, joka on vaikuttanut siihen, että porvarispuolueet menestyvät varsin hyvin. Ja tietysti kokoomus oppositiossa on ollut hyvässä lähtökohdassa, mutta keskustankin tulos on varsin hyvä ottaen huomioon, että he ovat olleet kuitenkin hallituksessa. No, Sauli Niinistön tulos oli aivan huikea Uudellamaalla. Hän varmasti sai ehkä 50 000 ääntä vielä, kun kaikkea nyt lasketaan. Oliko tässä tällainen presidentinvaalin kolmas kierros? No, presidentinvaalit vaikuttivat tietysti Niinistön valtakunnalliseen tunnettavuuteen, ja hän esiintyi niissä niin hyvin, että varmasti moni pintää häntä valtakunnan parhaana poliitikkona. Ja kyllä tietyllä tavalla tämä oli kolmas kierros sillä tavalla, että ihmiset halusivat antaa luottamuksensa Niinistölle ja hänen politiikalleen, mitä hän toi esille presidentinvaalien ensimmäisellä ja toisella kierroksella. Kimmo Sasi, kannatitteko te Jyrki Kataista puolueen puheenjohtajaksi? No aikanaan oli itse kilpailemassa Jyrkin kanssa puolueen puheenjohtajan tehtävästä, mutta onneksi kokoomuksen puoluekokous valitsi Jyrkin. Hän on toiminut erittäin hyvin puheenjohtajana, no. Ja kyllä tämä kokoomuksen merkittävä vaalivoitto on hyvä osoitus nuoren Jyrkin pirteistä ja tulevaisuuteen suuntaavista linjauksista ja toimenpiteistä. Ja hyvää illan jatkoa. Kuunnellaan, mitä Jyrki Katainen sanoi tuolla kokoomuksen vaalivalvojaisissa. Hyvät ystävät, mikähän mahtaa olla toi vaalitilanne nyt? Sen mä tiedän, että meillä taisi mennä ihan kivasti. Ollaanko me nyt vielä suurin vai? Sittenhän se meni hyvin. Hyvät ystävät, me en halua pitkittää pitkillä puheilla tätä hetkeä. Mä toivon, että jokainen nauttii sydämessään siitä työstä, mitä jokainen meistä on tehnyt. Eri puolella Suomea meillä on ollut positiivinen, iloinen kampanja vain sen takia, että me uskomme, että ne arvot, joita kokoomus edustaa, ovat positiivisia ja iloisia. Ja se vaati kovaa työtä. Kiitoksia työstä. Joka tapauksessa vaali loppusuorasta tulee erittäin tiukka, ollaan ykkönen tai kakkonen, mutta me ollaan voitettu ja runsaasti. Ja se on tullut kovalla työllä siitä, että erilaiset ihmiset ovat tehneet kovaa jalkatyötä eri puolilla Suomea. Kiitos vielä kerran siitä. Nyt nautitaan. Vanhan lähtee tältä isosta pajasta todennäköisesti vaalien suurimman puolueen puheenjohtajana. Hänellä on aika jännittävää aika tässä nyt edessä, miten tämän aika kimurantin vaalituloksen itse asiassa purkaminen lähtee käyntiin ja miten se sitten muuttuu poliittiseksi toiminnaksi ja neuvotteluksi ja uusiksi yhteistyökumppaneiksi. Näin, Matti Vanhanen menee Helsingin yöhön. Ja nyt meillä on puhelimessa seuraavana sitten Jouni Backman. Hyvää iltaa, Jouni Backman. Hyvää iltaa. Missä päin olette? Tällä hetkellä Savonlinnassa, niin demareiden vaalivalvojaisissa. No, vähän apea mieli taitaa olla, että putosit eduskunnasta. No kyllä, se apeus kyllä johtuu siitä, että puolueella meni noin huonosti ja erityisesti Etelä-Savossa ja omalla kotipaikkakunnalla Savonlinnassa ihmiset jäi kotiin. Et meillä Etelä-Savossa maan toiseksi alasin äänestysaktiivisuus ja erityisesti Savonlinnassa, niin näyttää siltä, että ihmiset on jäänyt kotiin. No osasitteko lainkaan varautua tähän? Sieltä kuitenkin valittiin uutena ihmisenä tällainen Pauliina Viitamies. Hän on sosiaalidemokraattien uusi kansanedustaja sieltä heidän vaalipiiristänne. Kyllä, sillä tavalla aina pitää lähteä nöyrällä mielellä vaaleihin ja varautua kaikkeen. Ja
kun erittäin pieni vaalipiiri, meillä valitaan vain 6 edustajaa, niin tärkeää jouduttu menemään teknisiin vaaliliittoihin, ja meilläkin oli vaaliliitto Vasemmistoliiton Vihreiden kanssa, ja nyt se vaaliliitto koitu puolueen kohtaloksi myös henkilökohtaisesti. No te olette kokenut poliitikko, kuulutte tällaiseen ministerisarjaan. Mikä tässä nyt meni demarien kohdalla pieleen? Sen tarkempi analyysi varmasti toivottavasti tulee osoittaa, mutta tämä sanoma ei saatu läpi, ja kyllä tämmöistä konkarista tuntuu ihmeelliseltä, että kun koko vaalityössä ja myös gallupit kertoo, että kansalaiset oli hyvin tyytyväisiä hallituksen politiikkaan ja saavutuksiin, ja kansa ilmassa selkeästi gallupeissa haluavansa, että punamulta jatkaa, niin siihen nähden tämä vaalitulos on tietysti melkoinen yllätys, että se ei vastaa sitä kansan käsitystä ja odotuksia. Jouni Backman, lyhyesti vielä, mitä nyt on edessä teidän henkilökohtaisessa elämässänne? Sen aika näyttää, että kun eduskuntaryhmän nuorin mies jää pois, ja muutenkin eduskuntaryhmän nuorilla miehillä ei välttämättä mennyt vaaleissa kauhean hyvin, niin tietysti täytyy miettiä, että onko odotettava vielä parikymmentä vuotta, koska nyt näyttää olevan valttia se, että tullaan vielä myöhemmällä iällä myös takaisin. Hyvä. No kuitenkin hyvää loppujultaa sinne Savonlinnaan. Kiitos näkemiin. Ja nyt sitten siirrymme tulostudioon, jossa päivitetään varmasti tulosta. Näin on. Täällä päivitetään tulosta, ja keskustan ja kokoomuksen välillähän on hyvin jännittävä tilanne, eli siellä on voi sanoa yhden paikan ero, joka kulkee tuossa edestakaisin, mutta nyt Unto Hämäläinen, voiko tällä hetkellä sanoa, että porvarihallitukselta näyttää? Ehdottomasti voi. Ja perustelu? Tämä on historiallinen tulos. Keskustalla ja kokoomuksella on molemmilla, tai siis yhteenlaskettuna yli 100 paikkaa, ja millään muulla koalitiolla ei ole 100 paikkaa, siis kahdella puolueella, eli tämä muodostaa hallituksen rungon, ja kun siihen lisätään RKP:n paikat, niin se näyttää selvästi siltä, että on 110-111 paikkaa, joka on riittävä porvarillisen hallituksen pohja. Eli minulla on sellainen tuntu, että olipa suurimman puolueen puheenjohtajan nimi Matti Vanhanen tai Jyrki Katainen, niin heillä ei ole muita vaihtoehtoja. Jyrki Katainen tuossa aiemmin jo sanoi, että se on väkivaltaa, jos heidät syrjäytetään hallituksesta. No en tiedä, onko se väkivaltaa, mutta tulos on kuitenkin niin selvä, että jos tässä jompikumpi ryhtyisi miettimään jotain muita vaihtoehtoja, niin siitä voisi olla huonoja seurauksia. Eli nyt kansa on tämmöisen tuloksen antanut. Ja nyt meillä pitäisi olla puheenjohtaja Katainen haastattelussa. Kuulemme, mitä hän tuoreeltaan sanoo. Joo, voimme jatkaa täältä. Siellä Jyrki Katainen vielä ollut kameroiden edessä, mutta katsotaan, kun me pelaamme nyt tätä hallituspeliä. Unto Hämäläinen siis sanoi, että porvarihallitukselta näyttää, niin me voimme ottaa tuossa tällaisen mahdollisen hallituspohjan, ja tältä se näyttäisi. Ja nyt siihen RKP mukaan kerro, miksi tällaisen pohjan tähän rakensit. Rakensin se sen takia, että todellakin tämä keskustan ja kokoomuksen yhteinen 100 paikkaa, ja siihen RKP-hallitushan tarvitsee aina, sanotaan tuommoisen 105-110 paikkaa, jotta se tuntisi olonsa turvalliseksi. Ja näillä luulla se tuntee olonsa turvalliseksi. Ja tietysti voi olla, ja pidän todennäköisenä, että kun tämä hallituskierros lähtee liikkeelle, niin esimerkiksi vihreät joutuvat miettimään nyt tarkasti sitä, että jos heille salkkuja tarjotaan, niin lähtevätkö mukaan vai jäävätkö vasemmiston kanssa oppositioon. Hyvä. Ja nyt me sitten katsomme tähän väliin nuo Kataisen mietteet. Jatketaan kokoomuksesta. Nyt Jyrki puheenjohtaja Jyrki Katainen on vihdoin täällä omiensa joukossa. Oliko vastaanotto sellainen, mitä ajattelit? No on, tämä aivan uskomatonta tulla tietenkin
tämmöiseen fiilikseen. Kokoomus on tehnyt pitkän työn, erittäin positiivisen kampanjan, ja kun se työ kantaa hedelmää, niin on täällä aivan fantastista olla. No, mitä arvelette, mihin tämä teidän ja demareiden kisa ratkaisi lopulta? Mä uskon, että nimenomaan tämä positiivinen kampanja oli se keskeisin syy. Eli me emme lähteneet maalailemaan uhkakuvia, vaan halusimme tehdä omaa kampanjaa, jossa näkyy meidän arvot ja kova jalkatyö. Eli suuret kiitokset äänestäjille. Jos joku olisi eilen illalla väittänyt, että te saatte 10 paikkaa lisää, niin mitä olisitte sanonut? No, koska me olin laskenut, että jos kaikki menee hyvin, 10 tulee. Ja ei tämä nyt sinänsä mikään hirveän suuri yllätys, mutta vaalit on aina arvotuksellisia. Kyllä me tätä lähdettiin metsästämään, ja itse asiassa suurimman puolueen paikkaan nyt taitaa jäädä, että ihan siihen saa päästä, mutta kyllä tämä niin loistava voitto on joka tapauksessa, että kokoomusta ei voi syrjäyttää hallituskeskusteluista. Te uskoitte pitkin kampanjaa tähän, että lopputulos saattaa olla tällainen? Kyllä uskoin, koska sen puolesta me teimme töitä ja katsoimme, että tämmöinen positiivinen, iloinen kampanja, joka veti ihmisiä mukaan, niin että se kantaa. Tällä tuloksella teidän arvion mukaan niin teitä ei voi hallitusneuvottelusta sivuttaa? No, jos katsotaan, että hallituksessa pitäisi olla kansalaisten tahto, ja kokoomus on ottanut maanpyörimävoiton, tämä on suomalaisessa mittakaavassa maanpyörimävoitto, niin olisi todella väkivaltainen ratkaisu jättää kokoomus ulkopuolelle. Lopuksi vielä, minkälaisia terveisiä kokoomuksen kannattajille eri puolille Suomea? Lämpimät terveiset, kiitoksia siitä pyyteettömästä jalkatyöstä, siitä työstä, että haluatte tulla mukaan tukemaan näitä arvoja. Näin siis puheenjohtaja Katainen, jatketaan eteenpäin. Niin, tuossa puheenjohtaja Katainen sanoi jälleen tämän, että heitä on vaikea tässä hallituksesta syrjäyttää. Me teimme tässä äsken jo porvarihallitusta. Mitä merkitsee SDP:lle se, ja nimenomaan Eero Heinäluomalle, joka tässä on vaimonsa syleilyssä, mitä merkitsee tämä opposition meno? Eero Heinäluomalle henkilökohtaisesti. Jos SDP joutuu oppositioon, niin se merkitsee Heinäluoman kohdalla sitä, että seuraavassa puoluekokouksessa, joka pidetään vuoden päästä, siis kesällä 2008, niin Heinäluoma varmasti saa vastaehdokkaan ja joutuu tavallaan lunastamaan paikkansa uudestaan, jos pystyy siihen. Mutta tietysti aika paljon tähän vaikuttaa se, että miten SDP käyttäytyy hallitusneuvotteluissa ja pystyykö se löytämään reilin hallituksen. Mutta jos näin käy, että porvarihallitus tulee, niin silloin ollaan tässä tilanteessa. Ja tässä meillä on mahdollisuus kuunnella, mitä Heinäluoma sanoo. Kuunnellaan. Se sitten asettaa askelmerkit ja päättää, miten kuljetaan. Eikö tämä ole selvä merkki siitä, että Ruotsin mallin mukaan mennään? Kyllä tämä kuuluu suurimman puolueen tehtäviin, että sen täytyy miettiä, miten se haluaa edetä. Et me emme lähde nyt tässä eturiviin neuvomaan muita, vaan odotamme, mitä tulee tapahtumaan. Kenen vika oli tämä tappi? Selvästi emme saaneet omaa lävitse äänestäjille. Tietysti nyt on syytä kiittää niitä, jotka on äänestänyt meitä, ja meillä on yli 500 ihmisen valtakirja, joten kyllä me ajamme sitä käyttää täysipainoisesti niiden tavoitteiden hyväksi, jotka vaaleissa sanomme. Te lupasitte vanhuksille 20 000 uutta käsiparia. Miten käy nyt vanhuksille? Pidämme kyllä sitä itse huolta, että nämä meidän tavoitteet, joilla on yli 500 000 ihmisen tuki, niin kyllä ne tulee näkymään joka tapauksessa. Ja pyrimme vaikuttamaan näihin tavoitteisiin, oli sitten hallitusneuvottelun lopputulos mikä tahansa. Kiitos. Kiitos. Niin, tässä me kuulimme, että SDP:n puheenjohtaja Eero Heinäluoma jätti vielä avoimeksi tuon hallituskysymyksen, sanoi, että se on sitten suurimman puolueen asia lähteä sitä puoluetta muodostamaan. Siinähän teki tietysti viisaasti, koska suurimmalla puolueella on se paalupaikka ja sitä täytyy kuunnella. Ja tässä Vanhanen on saapumassa keskustan vaalivalvojaisiin, siis nyt väistyvän hallituksen pääministeri Matti Vanhanen, joka varmasti hieman pettyneenä tuossa kävelee omiensa joukkoon. Se on tietysti ratkaisevin tämän hallituksen muodostamisen kannalta, että suurin eduskuntapuolue aloittaa neuvottelut. Tuleeko monimutkaiset hallitusneuvottelut? Tulee hyvin erilaiset kuin edellisellä kerralla, koska kaksi suurinta puoluetta, mitkä ne sitten lopulta ovatkaan, niillä on korkeintaan noin 100 paikkaa, eli tarvitaan varmastikin. Siinä joutuu pysähtymään, ja tällä kertaa ei ole onnitteluista kysymys, vaan varmaankin
lohdutuksesta ja jonkun ajan kuluttua me saamme varmaan kuulla, mitä hän omilleen sitten lausuu. Aamusta iltaan, vielä tänäkin päivänä, niin että kyllä täällä on kiva olla. No niin, tällä hetkellä ennuste ja reaalilaskenta ovat yhtyneet. Me voimme näihin tuloksiin mennä aivan hetken kuluttua vielä tarkemmin, mutta nyt Sami, Bori, Jari, täällä pöydässä tehtiin jo porvarihallitusta. Sami, mitä sanot? Se on yksi vaihtoehto ja näyttää todellakin siltä, että nyt äänet jakautuvat keskustan ja kokoomuksen välillä erittäin tasaisesti. Luultavasti keskusta ottaa sen yhden paikan johdon. Ääniä, niin kuin tuossa pääministeri Vanhanen sanoi, keskusta tulee saamaan enemmän, jolloin se käytännössä aloittaa hallitusneuvottelut. Tässä Sami nähdään muuten, näyttää siltä, että keskustan puheenjohtaja Matti Vanhanen on näillä luvuilla se, joka nämä hallitusneuvottelut käynnistää. Vanhanen on tuolla vihreiden lippujen keskellä ja kyllä sieltä jonkunnäköinen hymy näyttää irtoavan, että ei tämä nyt ihan huonosti mennyt. Kuunnellaan. Ensimmäisen kerran 60-luvun alun jälkeen, siis lähes 50 vuoteen, keskusta on päähallituspuolueen paikalta uudistanut suurimman puolueensa aseman. Se on historia! Neljä vuotta päähallituspuolueena, voitte vaan uskoa, että en oikeastaan missään vaiheessa arvannut, että me saatamme jatkaa suurimpana. Vasta viimeisen kuukauden aikana aloin uskoa tähän. Meidän vaalityö on ollut aivan uskomatonta. Tämä on ollut ehyt, yhtenäinen joukkue. Meillä oli paras joukkue, sen tämä tulos näyttää. Vaaleissa on aina helppo oppositiosta käsin voittaa vaalit, nousta ykköseksi, mutta kaikkein vaikeinta on uudistaa voittoa. Ja sen me teemme nyt. Ja haluan välittää lämpimimmät kiitokset kaikille keskustaa äänestäneille, kaikille ehdokkaillemme, tukiryhmille, järjestöväelle. Me olemme tehneet uskomattoman vaalityön päähallitusvastuusta käsin. Nyt kärsimme muutaman paikan tappion, mutta lopputulos on selvä. Me olemme äänissä ykkönen ja me olemme paikoissa ykkönen. Jos olisimme olympialaisissa, niin meidän aikamme olisi vähän heikompi kuin 4 vuotta sitten, mutta mitaliväri olisi sama. Tuplavoittajiksi 2 vaaleissa peräkkäin ei kovin moni porukka pysty. Me teimme sen. Ja on kyllä kiva nähdä täällä teitä näin paljon. Joo, nyt helpottaa. Tässä vaalissa on varmaan sekä hirveästi iloisia ihmisiä tänä iltana, on myös aitoja pettymyksiä. Demokratia kansanvalta on sellaista. Toiset voittaa, toiset häviää. Talu lausuu lämpimä kiitoksen työnsä päättäneelle eduskuntaryhmälle. Se tuki tätä hallitusta saumatta, vaikeina aikoina, hyvinä aikoina, mutta saumatta. Keskustan eduskuntaryhmä oli ylivoimaisesti yhtenäisin eduskunnassa. Ilman edustajien saumatonta tukea pääministerille ja hallitukselle, vaikka välillä kritisoitiin rajustikin, niin emme olisi tässä nyt. Siksi tämä kiitos menee erityisesti niille edustajille, jotka nyt menettivät tällä kertaa paikkansa, mutta
lojaalilla uskollisella työllä 4 vuoden aikana vaikeissa tilanteissa olivat tänne koko joukkueelle takaamassa sen, että saatamme jatkaa suurimpana puolueena, ja tästä meillä alkaa mahdollisuus muodostaa uudelleen keskustajohtoinen hallitus. Lämmin. Lämmin kiitos teille. Ja erityinen onnittelu kaikille niille valituille uusille edustajille. Te olette saaneet valtavan luottamuksen vaalipiirienne ihmisiltä. Siellä on perinteisiä vanhoja keskustalaisia ääniä. Siellä on paljon äänestäjiä, jotka nyt ensimmäistä kertaa antoivat tukensa meille. Kaikilla näillä äänillä oli valtava merkitys tämän tuloksen saavuttamiselle. Nyt on enää 0,8% laskematta ja meillä on prosenttiyksikön johto seuraavaa. Se on selkeä kultamitali. Kiitos varapuheenjohtajille, ja kun tuo meidän vaalipäällikkö pääsee isosta pajasta täyteen, niin sitten haluan ottaa uudelle puheenvuoron, kun Jarmo pääsee. Kiitos ja vietetään hauskaa iltaa. No niin, siellä ainakin oli riemukas tunnelma. Aivan kohta siirrymme myöhäisuutisiin. Sitä ennen voisin muistuttaa, keillä netti on käytössä, että niistä vaalipiireistä, jotka nyt on laskettu kokonaan, niin kuin aika moni vaalipiiri on jo käyty läpi, sieltä voi itse kukin koneelta etsiä oman ehdokkaansa äänestystuloksia omaa äänestysaluettaan myöten. Mielenkiintoisia tietoja siis sieltä löytyy. Ja nyt siirrämme myöhäisuutisiin. Matti Rönkä, ole hyvä. Näin on vaalitulos itse asiassa valmistunut hieman aiemmin oikeastaan kuin mitä odotimme. Uusimaa taitaa olla vielä hiukan kesken ääntenlaskussa, mutta mennään tästä näin SDP:n vaalivalvojaisiin, Työväentalolle ja Eero Heinäloman haastatteluun. Kyllä vain. Eero Heinäloma piti juuri hetki sitten omalle väelleen kiitospuheen. Ja Eero Heinäloma, että olitte hyvin liikuttunut, kiititte väkeä paljosta työstä ja sanoitte, että oikeastaan työn määrää lisäämällä vaalitulos ei olisi muuttunut. Siltä minusta tuntuu, että meidän aktiiviväki oli liikkeellä ja täytyy katsoa sitä, että sitten varmaan meidän kampanjassa kaikki ei mennyt kohdalla niin, että sanoma ei mennyt perille äänestäjille, työllisyyden palveluihin satsaaminen sanoma se ei tavoittanut. Oli liian paljon muita keskusteluaiheita, jotka peittivät tämän alle. Johtuuko vaalitulos säästä? En nyt usko, että säänpiikki voi kuitenkaan asiaa laittaa, että täytyy katsoa kriittisesti sitä, että miten olemme omassa kampanjassamme onnistuneet ja miettiä, että miten teemme asiat paremmin, jotta se sanoma, mitä demokratia edustaa, niin voisi näkyä kirkkaammin ihmisten mielessä. No, tämä vaalitulos tarkoittaa sitä, että tuolla salin takaosassa jo aprikoitiin, että mahtaako Heinäluoma saada sitten jo vastaehdokkaan seuraaviin puheenjohtajavaaleihin. Mitä arvelet? Lähden siitä, että teemme vaalianalyysin seuraavaksi, että mikä olisi voitu tehdä paremmin tai missä meidän sanomamme ei tullut riittävän hyvin lävitse. Ja se täytyy tehdä hyvin nöyrällä mielellä ja sillä tavalla, että luomme myös niiden ihmisten ajatuksia, jotka eivät tänään ole lähtenä äänestämään. Ja siitä tehdään sitten uutta ja parempaa politiikkaa. Saitte kannattajiltanne vielä uploadeita, omalta vaimoltanne halaukset ja suukot, ja sen jälkeen vielä kansa täällä Työväentalolla huusi Eero, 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 ja lupasitte heille, että tässä tappiossa oli seuraavan voiton siemen, ja viittasitte kunnallisvaaleihin. Tarkoittaako tämä sitä, että SDP-suosiosta siirtyy jo oppostioon? Meillä on yli 500 000 ihmisen valtakirja. Kyllä he odottaa sitä, että me teemme kaikkemme, jotta heidän tavoitteet voisivat muuttua käytännön politiikaksi, eli näkyä parempana työllisyydenä, kunnollisena työpaikkoina, näkyä parempana hoitona vanhuksille ja parempana terveydenhuoltona. Joten me lähdemme siitä, että näitä tavoitteita me viedään eteenpäin. Me emme ole ensimmäinen toimija hallitusneuvotteluissa. Se on suurimman puolueen asema näyttää marssijärjestystä. Kiitos, Eero Heinäluoma. Kiitos. Näin, tässä mennään sitten suoraan kokoomukseen, jossa odotetaan Sauli Niinistöä. Sauli Niinistö odotetaan sinne juuri paikoille, ja saattaa olla, että kamera häntä jo etsii vaan ei löydä.
sieltä näkyy näiden vaalien ääni kuningas. Viimeksi kun katsoin oli 46 000 ääntä. Saattaa olla vielä enemmänkin, sillä Uudenmaan äänten laskentahan on, on vielä kesken. 58 000 sanoo Sami tuossa vieressä on viimeinen. Se on kyllä huikea, huikea luku. Niinistöhän oli aiemminkin jo muinaisella Helsingin äänimäärällään 30 000 jo silloinkin. Nykyaikaisen vaalijärjestelmän suurin ääniharava ja nyt sitten pani vielä tuplat paremmaksi. Katsotaanpa onko Niinistö kameran eteen, kameran tai pikemminkin mikrofonin eteen pääsemässä. Melkoinen tungas tuolla näyttää olevan. Ja näin, kun kokoomuksessa Niinistöllä vielä näyttää hetki kestävän ennen kuin hän pääsee mikrofonin varteen, niin kuva siirtyykin ilmeisesti keskustaan, jossa Vanhanen on jälleen puhe kunnossa. No, minkälaiset tunnelmat ovat nyt tämän kaiken jälkeen? No, hirmu helpottunut tunnelma. Ennakkoäänten jälkeen mä olin itse asiassa varma, että me tiputaan kolmanneksi. Jos se normaali vaalien kaavan mukaan olisi mennyt, niin me oltaisiin jäänyt kolmannelle sijalle. Ja tässä suhteessa niin kyllä viimeiset minuutit on ollut jännittävä. Helpottunut olo ja 60-luvun alun jälkeen me ensimmäisen kerran pääministerin paikalta uudistimme paikkamme suurimpana puolueena. Äänissä on selvästi suurin ja paikoissakin yksi paikka riittää siihen eroon. Toivottavasti pitää loppuun saakka. Oletteko aiemmin koskaan kokenut vastaavanlaisia vaaleja? Ei, silloin 95 eduskuntavaaleissa. Silloin mä ihan viimeisillä minuuteilla putosin eduskunnasta, mutta sitten nousin kuitenkin onneksi selvästi takaisin, että se oli kauhean jännittävä tilanne. Ja tiedän se, että miltä tuntuu pudota eduskunnasta myös, että se ei ihan miellyttävin tunne ole. Mutta olihan tämä ylivoimaisesti jännittävin paikka. Neljän vuoden hirmuinen puristus takana ja kaikenlaista prässiä ollut. Ja tiedän sen, että päähallituspuolueen paikalta ei ole helppo voittaa ja pärjätä vaaleissa. Nyt käsimme tappion, mutta... Nyt näyttää siltä, että porvarihallitusta pukkaa. Okay. Nyt näyttää siltä, että kannattaa muutama päivä jokaisen porukan ihan rauhassa miettiä ja analysoida tätä tulosta. Ja eduskuntaryhmät kokoontuu torstaina ja käydään sisäistä keskustelua, mitä tavoitteita asetetaan. Ja jokainen puolue uskoakseni haluaa hallitukseen. Ja jos tämän mukaan mennään, niin pääsen aloittamaan hallitustunnustelut. Ja haluan kyllä tasaveräisellä tavalla niin antaa jokaisella mahdollisuudelle niin kertoa, mitä tavoitteita heillä on. Kiitoksia. Kiitos. Näin ollaan takaisin täällä tulostudiossa näiden melko kiihkeiden ja niin, jännä vaalihan tämä on ollut. Yksi asia täsmennetään tässä uutisissa, oli puhetta siitä, että Leena Luhtanen on, ja nyt kuulen, että Sauli Niinistö puhuu, eli mennäänkin sittenkin takaisin kokoomukseen. Siitä, että teitte kokoomukselle voiton. Kiitos teille. Vielä paljon hienompi hetki kuin vuosi sitten ja tämä on vielä paljon hienompi hetki kuin vuosi sitten ja tulee paljon hienompia hetkiä vielä vuosien kuluessa, eikö niin? Mutta kun elämä ei ole pelkästään ruusulla tanssimista, joskus se on suorastaan kivaa, niin mä joudun vaan muistuttamaan, että meille tuli hirvittävä vastuu myöskin. Ja sen me kannamme, eikö niin? Hienosti. Kiitos teille. Näin siis äänikuninkaiden nykyinen Suomen ennätysmies Sauli Niinistö. Ja uusi yritys, eli olin sanomassa, että kun uutisissa vielä arvuuteltiin sitä, että putoako oikeusministeri Leena Luhtanen eduskunnasta, niin se on kyllä selvä kuin pläkki, että putosi.
Sami Pori, tämä viimeinen paikka Uudellamaalla, se on se, jota tässä on katseltu jo pitkään, kun Uudenmaan laskenta on edennyt. Ja kun tässä on kysytty, että voiko kokoomus vielä tasoittaa tämän pelin, niin miten on, voiko mitenkään? Ei siltä näytä todellakaan tällä hetkellä laskennan mukaan, kun Uudeltamaalta on enää prosentti ääniä laskematta, niin kokoomuksella on nimenomaan se viimeinen paikka. Että ei näytä oikeastaan mitenkään mahdolliselta, että kokoomus voisi enää sieltä Uudeltamaalta sitä saada sitä yhtä paikkaa, jolloin käytännössä lopputulos tulee olemaan se, että keskustalla on tällä 51 paikkaa ja kokoomuksella 50. Saisimmeko me vielä kuvaruutua mahdollisesti? Heikki taitaa puristella päätään juuri sillä tavalla, että menikö bitit poikittain ratkaisevalla hetkellä? Ei kyllä löyty. Mennään tällä koko maan tilanteella. Tämä on ihan mielenkiintoinen. Tässä nimittäin nyt on puhuttu aika vähän illan aikana näistä äänimääristä. Ja jos katsotaan tätä keskustan ja kokoomuksen äänimäärää, sehän näkyy tuossa sarakkeessa äänet, niin siellä on eroa noin 25 000 ääntä. Ja paikoissa eroa on kuitenkin sitten vain se yksi paikkaa. Jos sitten taas katsotaan kokoomuksen ja demareiden välillä tätä äänimäärien eroa, niin se on itse asiassa suurin piirtein sama suuruinen kuin mikä se on keskustan ja kokoomuksen välillä, mutta paikoissa on kuitenkin eroa 5 paikkaa. Ja taisin lukea väärässä taulusta itse, mutta toivottavasti tuli kuitenkin sitten selväksi. Olemme nyt tässä siinä vielä Uudenmaan. Tämä... Nohan, nyt mennään taas pois täältä. Sauli Niinistö haastattelu. Hyvä. Eli täältä kokoomuksesta jatketaan paikallaan vihdoin. Kaikkien aikojen äänikuningas, olette lyöneet vuodelta 62 olle Hertta Kuusisen ennätyksen. Mitä sanotte kaikille kannattajille? Sanon tietysti kauniit kiitokset ja luonteeni mukaisesti mä tunnen myöskin jo vastuun painava harteita. Te uskoitte koko ajan, että tämmöinen tulos on mahdollista saavuttaa? Minusta tämä meni vielä paljon paremmin kuin odotinkaan, mutta kyllä minä tiesin koko ajan, että tuo viimeinen gallup, jonka julkaisitte, on osittain jopa ammattitaidottomuutta. Tämä henkilökohtainen äänimäärä on jotain sellaista, mitä Suomessa on jo aikaisemmin nähty. Laittaako se nöyräksi vai mitä ajatuksia se herättää? Oikeastaan totesin jo, että mä tunnen helposti sitten jo vastuun painava harteita, mutta tämähän on kokoomukselle suuremoinen voitto ja se on paljon suurempi asia tässä. Uskon myöskin siihen vakaasti, että tämä on Suomelle voitto ja se on kaikkein suurin asia tässä. Millaiset lähtökohdat tämä antaa teidän arvion mukaan hallitustunnusteluihin? Se on kokonaan puheenjohtajan kysymys. Uskon, että hän on aika tiiviissä vauhdissa heti huomisaamusta lähtien. Te olette mukana? Enpä taida olla. Mutta katsotaan nyt, kenet hän sitten pyytääkin. Kiitos. Varsperinten. No niin, siinä oli vaalien ylivoimainen ääni kuningas. Näin siinä kävi, että presidentinvaalien kakkosessa tuli eduskuntavaalien aivan ylivoimainen ykkönen. Mutta näiden vaalien ääniharavia on myös hiihtäjämestari Juha Mieto Kurikasta. Ääniä on 13 762 tämän listan mukaan, mikä minulla täällä on. Ja hänen vaalilausensa oli, että mietaa tuloa ja tuleekin sitten aika isolla äänellä eduskuntaan eikä millään pienellä sadasosa tai muulla erolla. Ja nyt meidän pitäisi olla juttua Juha Miedosta. Juha Mieto on yksi Suomen koko maan ääniharavista. Miltä tällainen suosio tuntuu? Kyllä tässä pitää olla kiitollinen ja nöyrin mieli ja kiittää äänestä. En olisi ikään uskonut, että tämä äänivyöri tällainen on. Jotta itse kuvittelin, että haarukko on 3-8 000 ja tuntuu, että nyt on menty sen yläpuolella. Että pitää olla kiitollisen nöyrä. Joskus mitali oli ihan lähellä, nyt se tuli ihan reilulla erolla. No tuntuu, että siinä oli nyt täytekaukon päällä laitettu sitä kermavahtoa, pikkuisen paksumpi kerros. Mitä Juha Mieto tuo Suomen eduskuntaa ja keskustan politiikkaa? Kyllähän mulla nämä terveysliikunta-asiat on hirmu tärkeitä, koska sieltä säästetään niitä ilmaisia euroja. Kansa pysyy terveempänä niin fyysisesti kuin psyykkisesti. Sinne euroja tulisi lähinnä säästöön sitten, kun kansa olisi
terveempi, työkykyisempi, eli sinne oikeahan osoitteen terveyspalveluihin, vanhusten palveluihin. Sitten bioenergia on yksi tärkeä. Kyllä mä katsoisin, että se on siinä mielessä tärkeää, että kaikki eurot pyörii kotimaassa ja se antaa vauhtia myös näille tuotekehittelyille ja tutkijoille, eli kehittää oikein sellaisia laitteita, joista voisi tulla jopa vientiartikkeleja. Mitä uskot? Kumpiko voitti? Poliitikko Juha Mieto vai entinen hiihtosankari? Totta kai hiihtämällä mä oon maineeni luonut ja sitten sen jälkeinen elämä, kun mä oon freelancerinen kiertänyt ympäri Suomia, kaikki pitää tullut käytyä ja moneen otteeseen tavannut, voidaan sanoa, suuren joukon suomalaista ihmistä eri maakunnissa, että sieltä kautta varmaan on tullut sitä erimoista Juhaa kuin silloin hiihtourheilun aikana, mutta en ole ollut ikinä politiikassa mukana, että mutta sehän on yhteisten asioiden hoitamista ja siellä tehdään kompromisseja ja siellähän ei ole kielletty tuoda omia ajatuksiansa eteen. Ei ajatuksia käskemällä, mutta pohtimalla. Noin riemuittiin Kurikassa ja sitten mennään tapaamaan yhtä uutta edustajaa. Uutenkin eduskuntaan tulee Lipponen, Päivi Lipponen. Niin, kyllä vain. Lipponen on edelleen eduskunnassa, mutta etunimi vaihtuu. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu, mutta kyllä tämä puolueen vaalitappio painaa sydäntä. Mistä vaalitappio johtui? Ilmeisesti meidän viesti ei sitten mennyt niin hyvin perille kuin olisi toivottu. Ja tästä nyt pitää ruveta miettimään, että millä tavalla voidaan tuoda tämä sanoma vielä paremmin jatkossa esille. Tämän tilaisuuden juontaja europarlamentaarikko Reino Paasilinna jo aprikoi, että mahtoiko olla tiedotusvälineiden syytä. Onko tämä selitys näin yksinkertainen? Ei varmaankaan. Että tätä täytyy nyt miettiä, että miten näin pääsi tapahtumaan. No mistä teidän ehdokaspaikkanne sitten tuli? Mistä ne äänet tulivat, keneltä ja millä perusteella? No, kun minä olin tuolla vaalikentillä, niin huomasin sen, että hyvin erilaisista ryhmistä tuli kannatusta. Tuli sairaanhoitajilta, tuli opettajilta, tuli lääkäreiltä, tuli yliopiston tutkijoilta, tuli taiteilijoilta ja tuli myös meidän iäkkäiltä ihmisiltä, jotka katsoivat, että nyt tarvitaan nuorta naista vanhusten asioita hoitamaan. Ja tuli myös nuorilta äideiltä ja jopa minun oppilailtakin tuli ja se on aika hieno asia, että on hyvät muistot opettajasta. No, mikä on ensimmäinen iso urakkanne eduskunnassa? Minkä eteen ryhdytte tekemään töitä? No, minä ainakin ajattelin, että nyt heti ensimmäisenä yritän saada semmoista puoluerajat ylittävää naisten yhteistyötä siinä, että me saadaan nyt nämä vanhemmuuden kustannukset jaettua. Se on tärkeä asia tässä tasa-arvokysymyksessä, että voidaan parantaa naisten asemaa työelämässä ja päästään eroon näistä naisia erityisesti vaivaavista määräaikaisista työsuhteista. Päivi Lipponen, kiitoksia. Kiitos. Ja Parvi tulee pöllähtää Parvi täältä ääneen. Tuossa Mietaan haastattelun aikana juuri mietimme, että hän on eniten ääniä saanut sellainen henkilö, joka tulee ikään kuin tämän politiikan genren ulkopuolelta, 13 762 ääntä. Ville Pernaa, sulla oli joku ajatus tästä Miedon nappisuorituksesta? No, Mieta on sellainen paketti notta, siinä osuu puolue, tämä urheilutausta, henkilön imago ja tämmöinen profiili ja vaalipiiri, kaikki ikään kuin osuvat kohdalleen, että se on semmoinen täydellinen paketti olla tuota Juha Mieto Vaasan vaalipiirissä ehdolla. Niin. Ja Anja Snellman katseli näitä ehdokkaiden kannatuksia Uudeltamaalta, siellä on yksi suuri yllättäjä edellisissä vaaleissa. Lähes 20 000 joo. ääntä lähemmäs Tanja Saarelalla ja nyt ääniä on 5 500, että ne äänetkään ei ole ikuisia, että ne tulee ja menee. Tästä tekee mieli sanoa tietysti, että yksi semmoisista asioista, joista erittäin vähän puhuttiin näissä vaalikeskusteluissa, oli suomalainen kulttuuri ja tämä meidän henkinen itsetunto, koulutus ja sivistysarvot. Että tuossa kun Sauli Niinistö sanoi, että nyt on vastuun paikka, niin toivotaan, että se merkitsee myös sitä, että näistä asioista puhutaan entistä enemmän. Anu Kantola, tuossa kuultiin, että äänestysprosentti on 67,8 vähemmän kuin edellisissä eduskuntavaaleissa, niin sinä et mitenkään pannut suuta mutruun, vaan sanoit, että tämä on uuden alku. Miten niin? No, siinä voisi nähdä semmoisen hyvän puolen, että ehkä politiikka tulee takaisin politiikkaan Suomessa, että
toi alhainen äänestysprosentti varmaan kielii siitä, että politiikka ei ole ollut kovin kiinnostavaa, ja yleensähän nimenomaan vasemmistolaiset jättää äänestämättä silloin, kun äänestysprosentit laskee. Ja nyt voisi ajatella, että jos nyt käy niin, että meille tulee tämä porvarihallitus, niin ehkä sitten vasemmisti, kun joutuu vähän törhistymään sieltä, että meillä voi olla ihan kiinnostavat vaalit 4 vuoden päästä. Mutta hei, ennen kuin meidät kannetaan ulos täällä, puretaan noita lavasteita, jo täällä isossa pajassa juhlat jatkuvat tuolla eri puolilla Suomea, niin ihan kerron, annan yhden tämmöisen, sanokaa mihin puolueeseen nämä vanhat määritelmät, joita illan aikana on lauottu, sopivat. Veret seisauttava vaalivoitto. Se on 10 paikan voitto oikeuttaa puhumaan veret seisauttavasta voitosta. Johannes Virolaisen, pulinat pois. Pulinat pois, kyllä. Se liittyy nyt mun mielestä tähän Rökäle-tappioon tällä kertaa, eli demarien tappioon. Että. No niin, ja sitten mennään tämmöisiin vaalin jälkeisläpimenotunnelmiin Turkuun, ex-piispa Ilkka Kantolan pakeille. Täällä Naantalin työväentalolla Ilkka Kantolan kannattajat, erittäin jännittävä tämä ääntenlasku. Millä mielellä sitä olette seurannut? No hyvin kiinnostavaa tämä, onko ensimmäistä kertaa mukana eduskuntavaaleissa ehdokkaana, ja nyt näyttää, että tulos on se, mitä toivotaan. Mikä on ensimmäinen hyvä työ, mitä teette eduskunnassa? Onnittelen Katja Taimela, joka näyttää myös pääsevän uutena edustajana läpi SDP-listolla. Olette entinen piispa. Kuinka lähelle haluatte tuoda kirkon ja eduskunnan? No ei tässä nyt varmaan tapahdu mitään muutosta kirkon ja eduskunnan suhteessa, mutta tietysti on jotakin uutta siinä, että nyt entinen kirkon työntekijä, piispa, siirtyy sosiaalidemokraattiseen puolueeseen, ja jos nyt minusta tulee puolueen yksi kansanedustaja, niin jotakin uutta keskusteluelementtiä varmasti työväenliikkeen ja kirkon välisiin suhteisiin tästä saattaa tulla. Minkälaista? Se jää sitten myöhemmin nähtäväksi, mitä se merkitsee, mutta mitään kovin dramaattista ei varmasti tapahdu. Kristinusko ja kristillisyys on ollut sosiaalidemokraattisessa liikkeessä mukana aikaisemmin. Sosiaalidemokraattisia ihmisiä on ollut kirkossa mukana aikaisemmin, ettei tässä nyt suurta muutosta siinä suhteessa tapahdu. Mutta keskustelun tulee varmasti jotakin uutta. Paljon onnea, Ilkka! Paljon onnea vaan! No niin, ja näiden onnen sävelmien myötä me voimme siirtyä käsittelemään vaalien voittajia tai sen suurinta voittajaa, esimerkiksi kokoomusta, mutta kerrotaan nyt se, että politiikan toimituksen päällikkö Olli Ainola on tullut mukaan tänne vetämään naruja yhteen, loppuyhteenvedon aika varmaankin on nyt, ja aloitetaan siis tosiaankin tuosta kokoomuksen vaalivoitosta. Olisiko se onnistunut ilman Sauli Niinistöä? Kyllä, täytyy sanoa, että kokoomuksen strategia on purrut nyt näissä vaaleissa. Puolue lähti kaksoiskärjellä, Katainen, Niinistö hakemaan voittoa vaaleista, ja sen se sai 10 lisäpaikkaa ja taitaa ponnistaa hallitukseen tuolla tuloksella. Niinistö veti Uudeltamaalta ilmeisesti 4 edustajaa perässään, että huikea tulos kyllä. Unta. Niin, ei tähän ole mitään muuta lisättävää kuin tuo Niinistö 60 000 ääntä. Sehän on ihan käsittämätön, että itse mielessäni ajattelin, että se 40 000 on aika kova, josta puhuttiin. Nyt 60 000 tulee, totta kai sillä on jo, sehän on 10% kokoomuksen koko potista yhdelle miehelle. No, se on käsittämätön määrä, mutta jos me jätämme Niinistön sivuun, niin mikä nosti kokoomuksen hallitusehdokkaaksi? Tietysti tämä, ilman muuta tämä valtavan hyvä tulos. Vaakakupissahan painavat nämä kokoomuksen 50 kansanedustajia, jotka puolue nyt on saanut. Mutta mistä tuo tulos syntyi, Unto? No, tulos syntyi siitä, että yhtäkkiä voi sanoa, että joulun jälkeen ilmapiiri alkoi muuttua siihen asti, tammikuulle asti, niin tämähän näytti hyvin pitkälle siltä, että hyvistä olosuhteista poikkeuksellisen suositun pääministerin johdolla entinen hallituspohja saa valtakirjaa jatkaa. Ja tässähän on se mielenkiintoinen puolensa kuitenkin näissä vaalikuvioissa. Hyvä muistaa, että nykyisellä hallituksella, siis Matti Vanhasen punamultahallituksellahan on myös uudessa eduskunnassa enemmistö. Toki aika lailla pienempi enemmistö kuin edellisessä eduskunnassa, mutta eduskunta kuitenkin.
eduskuntaenemmistö kuitenkin, ja Matti Vanhasellahan tässä on nyt se valinnan paikka. Ehkä mä rohkenen vielä myös ottaisin sellaisen, vaikka nyt spekulaationa, kokoomuksen kampanjasta on sanottu, että se ei sisältänyt paljon mitään. Mutta toisaalta elämme erittäin hyviä aikoja, ja kuitenkin kokoomus uskalsi ainakin hiukan ottaa esille näitä veroasioita. Ja kyllä siellä luulen, että tänä aikana tuollainen politiikka on myös purru ja tuonut äänestäjiä puolueelle. Kuinka paljon presidentin vaaleista oli sellaista painetta? Kuinka paljon se siirtyi? Voiko vaaleista toiseen siirtyä? No tässä oli tämä yhdistävä tekijä, eli tämä Niinistö. Ja vajaa vuosi aikaa siitä, kun hän sai huikean, tai runsas vuosi aikaa siitä, kun hän sai huikean tuloksen toisella kierroksella. Että nyt näyttää siltä, että sitä pystyy hyödyntämään, jos on sama nimi käytössä. Ja toisaalta se loi kyllä myös tuo presidentinvaalin kohtalainen hyvä tulos kokoomukselle sellaisen mukavan startin näille vaaleille, että puolue uskoi itseensä ja teki todella hyvän kampanjan tässä nyt sitten, niin kuin nähdään. No sitten keskusta, SDP, sanotaan, että hallitusvastuu painoi. Onko tämä arvio tästä tappiosta? No, keskusta teki erinomaisen tuloksen siihen nähden, että se on ollut hallituksen pääpuolue, säilytti paikkansa suurimpana puolueena. Puolue on varmasti kyllä ainakin lievästi pettynyt tuohon 51 paikkaan, joka sille nyt jää. Näyttää siltä, että perussuomalaiset ovat nakertaneet keskustaa tällä kertaa. Perussuomalaisille näkyy tulleen kaksi lisäpaikkaa, että sinne ne ehkä ovat huvenneet. Mm. No, tämä ilta on hyvin pitkälle kokoomuksen, niin kuin me tässä puhuimme, ja nyt me siirrymme tuonne kokoomuksen vaalivalvojaisiin ja jatkamme sitten pohdintaa muun muassa tulevasta hallituksesta täällä. Kokoomuksessa olen saanut vierelleni kaksi ensi kertaa eduskuntaan läpimennyttä ehdokasta. Sanna Perkiö Helsingistä. Tulos on aika huikea sitten kuitenkin. No, näin on päässyt käymään. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun pyritte eduskuntaan. Minkälaisia odotuksia latasitte tähän vaaliin? No, tietysti haasteena otin sen vastaan ja huolellisesti suunnittelin ja tein paljon töitä sydämellä. Minkälaista kampanjaa ylipäätään teitte, että millä tämä menestys on saatu aikaan? Olen historialtani ympäristöasiantuntija, toiminut tässä tehtävässä yrittäjänä hyvin pitkään. Ja sitten tunnen myös työelämän erittäin hyvin ja uskon, että nämä asiat ovat tärkeitä myös monille helsinkiläisille ja tämä on tuonut sitten tämän hyvän tuloksen. Ilta on ollut varmaan monelle kokoomuslaiselle unohtumaton, mitä se on ollut teille? Tämä on ollut hieno ilta, mutta jos kampanjaa ajattelee, niin kyllä tavallaan helpommasta päästä on ollut kiva nyt katsella näitä työn tuloksia. Entä Juha Hakola, te pyritte toista kertaa nyt ja nyt tärppäsi. Mitä teitte toisin kuin silloin edellisellä kerralla? No oli aivan selvää se, että kampanja oli vähän eri tavalla suunniteltu, koska oli jo kokemusta 4 vuoden takaisesta vaalimenestyksestä ja silloin 4071 ääntä ja nyt tämän hetken tiedon mukaan hieman nyt 4200 ääntä on, että äänet ei ainakaan sulannut pois ja mitä sitten tehtiin enemmän, niin luonnollisesti panostettiin enemmän ja enemmän oikeisiin asioihin monessakin eri suhteessa. Moni kokoomuslainen on tän illan aikana sanonut, että he luotti siihen, että tämä tulos tulee olemaan hyvä, niin minkälainen tuntuma teillä oli tuolla kentällä? Kyllä se, mitä ennen kaikkea viimeisen viikon aikana oli käsin kosketeltavissa tuolla kentällä, oli nimenomaan se positiivinen ajattelumalli siitä, että muutosta halutaan, kokoomus on se, joka tulee tekemään vaalivoiton. Ja itse oli hyvin luottavainen, jos kohta tietysti ennakkoäänien jälkeen oli aika paljon perhosia vatsassa, mutta loppu hyvin, kaikki hyvin ja tässä ollaan. Minkälaista työtä oletatte, että kansanedustajan työ on? No, toki on selvää se, että asiat normaali poliisityöhön muuttuu paljon ja joutuu opettelemaan uusia asioita paljon. Ja mitä sitten työnä tulee, niin ennen kaikkea se, että niin turvallisuus- ja sosiaalipoliittinen asiantuntemuksen, mikä mulla on, niin mä varmasti pystyn sillä hyödyttämään koko eduskunnan työtä. Kiitos teille ja onnea. Kiitos.
Meillä on Parvella vähän vaihtunut porukka. Tuossa Anja Snellman antoi tilaa Atte Jääskeläiselle. Tervetuloa Atte. Atte on Yleisradion uutisten vastaava päätoimittaja. Ja tuossa katselit näitä uuden eduskunnan ikään kuin ajatuksia, että mitä meillä on lupaa odottaa. Kerropa siitä, mitä sieltä löytyy vaalikoneen kautta. No, ihan kiinnostavia asioita. Ensinnäkin, jos uuden kokoomuksen eduskuntaryhmän kantaa hallituspohjaan kysyttäisiin, niin vastaus on täysin selvä. Eli lähes kaikki valituista uusista kokoomuksen kansanedustajista haluavat porvarihallitusta. Eli sinipuna nostalgiaa sieltä ei löydy. Onko se yllättävä tieto? No, on se tietyllä tavalla yllättävä tieto, koska kaikissa kolmessa puolueessa on ollut nostalgiaa kumpaankin suuntaan. Että se, että valittu kokoomuksen ryhmä näin selkeästi nimenomaan porvarihallitusta haluaa, niin minusta se on häkellyttävä. Mitäs Ville Pernaa sanoo? Sinipuna on mielenkiintoisella tavalla hävinnyt yhtäkkiä sillä tavalla niin kuin keskustelusta pois, että sehän oli kuitenkin vielä hetki sitten vallitseva koalitio 8 vuoden ajan, ja nyt yhtäkkiä punamulta, joka sitä ennen tuomittiin aivan menneen maailman jutuiksi, niin se palasi, ja nyt sitten porvarihallitus, josta tässä on lohkottu pitkin vaalikampanjaa, että se on jo kerran nähty, jäljet pelottavat, niin yhtäkkiä ollaankin vahviten menossa kohti sitä, että ei näitä voi sulkea lopullisesti ikinä pois. Tässä on mielenkiintoinen tässä keskustelussa, mitä illan aikana olemme seuranneet, että mikä olisi sitten se pienempi puolue siinä mukaan. Niin tuossa tarvitaan RKP:tä, joka on nykyhallituksessa sanottu, että se on liima. Sen rooli on niin kuin tämmöinen liiman rooli. Nyt sitä samaa sitä RKP:tä ollaan tuomassa tähän porvarihallitukseen, siis näissä spekulaatioissa. Vihreät jätetään rannalle. Anu Kantala. RKP on semmoinen turvallinen valinta. Ja en tiedä nyt, mitenkä sitten käy vihreillä, että vihreäthän itse jätti hyvin hauskalla tavalla tämän kysymyksen siitä ydinvoimalasta auki, ikään kuin petasivat paikkaa hallitusneuvotteluihin, mutta en tiedä. Katsotaan nyt, mutta RKP on tietenkin, se on aina osoittanut olevansa joustava. Jos sitten vedetään vähän yhteen, niin tuossa Yleisradiolle tuli hiukka pyyhkeitä Sauli Niinistö, joka on tämän vaalien äänikuningas, ehdottomasti lähes 60 000 ääntä paukautti tuossa viimeisessä haastattelussa, minkä kuulimme tänä iltana heidän juhlapaikaltaan, että tämä Yleisradion viimeinen Gallup puoluekannatuksesta, se oli hänen mielestään sen julkaiseminen, oli ammattitaidottomuutta aika pahasti sanottu. Miten sitä panna suuhun? No ei Yleisradio tietysti tuosta viimeisestä kannatusarviosta voi kovin ylpeä olla sinänsä, koska se ei osannut ennakoida kokoomuksen kannatuksen nousua ja itse asiassa myös yliarvioi keskustan kannatuksen. Sinänsä kuukautta aikaisempi ennuste oli kohtuullisen paljon parempi, mutta se, että Yleisradio jättäisi julkaisematta tilaamansa kannatusarvion, todennäköisesti olisi melkoinen skandaali ja on käytännössä täysin mahdottomuus. Niin, suo siellä veteellä täällä. Kyllä, mutta se on selvä asia, että Yleisradio tilaajana tulee taloustutkimuksen kanssa keskustelemaan kyllä sitten hyvin perusteellisesti siitä, että minkälaista laatua meillä on lupa odottaa kannatusarvioon. Suurilla kirjaimilla. Kyllä. Kiitoksia teille tästä illasta, tämän illan istunnosta. Nyt mennään Timo Soinin juttu, sille Soinihan on perussuomalaisineen myös vaalien voittaja. Eiköhän pidetä kunnon juhlat, puheita on jo pidetty tarpeeksi. Kiitoksia! Työssä. Aattele, 200. Laulamme yhdessä paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Timo, paljon onnea. No, todellinen voittaja. Joo, kiitoksia. Timo, tämä on 04 Vammalassa otettu kuva. Se on Timon asia, näyttääkö se? Siinä on pari EU-merkittyä kaveria sun kanssa. Ja tämä on sellainen muisto sinulle Uudeltamaalta ja espoolaisilta äänestäjiltä, jotka tietävät, että tässä on ihminen Suomelle ja uusi suunnan antaja.
Kiitoksia Kalle, kiitos. Ole hyvä, kiitos. Kolminkertainen eläköhuuto Timolle. Eläköön! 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 Kiitoksia, kiitoksia. Ja juhlat jatkuu. Ja siinä onnellinen perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini, kahden paikan lisäys. Ja todettakoon muuten näistä vaalivoittajista vielä, että vihreät ja RKP lisäsivät myös yhdellä paikalla. Eli tässä kokoomus, perussuomalaiset, RKP ja vihreät voivat varmaan juhlia. Mutta palataanpas tähän arvioon. Puhuimme kokoomuksesta, keskustasta tuossa aikaisemmin, miten vaaleissa kävi SDP. Selvä vaalitappion kärsinyt puolue. Mistä tappio johtui? No, yksi yhteisyyttä voidaan hakea vaikkapa tuosta SAK:n surullisen kuuluisasta mainoskohusta. Ehkä se on yksi selitys siihen. Itse arvelen, että puolue ehkä luki ajanmerkkejä hieman väärin. Virta vie oikealle ja puolue lähti viemään sitä perusviritystään vasemmalle. Se ei nyt purru. Eli omassa vaalikampanjassaan vei vasemmalle. SAK mainos, kampanja liian vasemmistolainen. Oletko samaa mieltä Ollin kanssa, Untola? Mä luulen, että SDP:ssä tehtiin viime syksynä sellainen arvio, että vasemmistoliitosta on irrotettavissa kohtuullinen potti, kun vasemmistoliitto oli suurissa sisäisissä vaikeuksissa. Niin sieltä on otettavissa lisää ääniä ja sen mukainen painotus tehtiin, mutta sieltä ei tullutkaan lisää ääniä, eli vasemmistoliittohan selvisi kohtuullisella menestyksellä näistä vaaleista. Ja sitten tapahtui se, kun meillä tämä keskustahakuisuus, jolla en tarkoita nyt Suomen keskustaa niinkään, vaan ylipäänsä ihmisten asennoitumista hyvin maltillisesti. Se on niin vahva valtti, että siitä ei kovin paljon kannata poiketa. Katso, nostetaan tähän samalla, kun nostetaan tähän, Heikki ilmeisesti löytää tuolta tuon hallituspelin, jossa tätä porvarihallitusta jo aikaisemmin muodostettiin, niin, ja te mietitte sitä, että mikä muuttuu, jos tämä porvarivaihtoehto nyt toteutuu, niin Teija Tiilikaiselta voisin sen kysyä, että mikä ulkopoliittisessa konsensuksessa muuttuu, jos maahan syntyy porvarihallitus? Se onkin varsin mielenkiintoinen kysymys. Voi sanoa, että tämä porvari, sitä voidaan, tai se löytyy, vaikka värit olisivat erilaiset. Niin kuin nyt ensimmäistä kertaa tilanne tulee eteen, että sosiaalidemokraatit eivät ole hallituksessa tekemässä ulkopolitiikkaa, mutta presidentti on entinen. Eli tässä nähdään nyt varsin mielenkiintoinen tilanne sitten, jos näin porvarihallitus syntyy, niin ulkopolitiikan tekemisen osalta. Kun arvioit, että mielenkiintoinen tilanne, niin yhteen törmäyksiä. No niitäkö odotat? Nyt on jo tässä vaalikeskustelussa varovasti nostettu esille sitä mahdollisuutta, että arvioidaan presidentin ulkopoliittista valtaa uudelleen. Ja se voi olla, että tämä koalitio on halukkaampi arvioimaan sitä. Ja ihan lyhyesti, jos porvarihallitus maahan syntyy, mikä muuttuu? Olli ja Unto. Ajat ovat niin hyvät, että ei välttämättä voi samaa kuin mikä oli Esko Ahon hallituksen aloittaessa 1991, jolloin maa syöksyi talouskriisiin ja lamaan. Nyt on hyvät ajat. Kyllä porvarihallituksella on toimintaedellytyksiä, mutta katsotaan sitten, minkälaista työmarkkinapolitiikkaa, tulopolitiikkaa, jatketaanko sitä. Että ja lyhyesti vielä, Unto. Mikä muuttuu? Jos politiikan sisältöön mennään, niin kyllä varmasti veropolitiikassa tapahtuu. Keskusta ja kokoomus olivat kuitenkin samanhenkisiä tässä vaalikampanjassa, eli ne ovat luvanneet veronalennuksia, ja jos ne ovat yhdessä hallituksessa, niin kummaan on, jos niitä ei tule. Hyvä, kiitoksia. Ja lähdemmekö me sitten katsomaan tulevaa eduskuntaa? Eiköhän se näin kuulu tehdä, että jos on sellainen kaunis ajatus, että näytetään uuden eduskunnan kasvot ihmisille ennen puolta yötä, niin pääsevät nukkumaan ne, jotka ovat menossa aamulla töihin, ja sitten jatketaan juttua vielä täältä tulostudiosta. Mutta Heikki, masinat laulamaan ja Helsinki kehiin. Eli tässä uuden eduskunnan kansanedustajat. Helsingistä valittu keskustan Mari Kiviniemi. SDP Erkki Tuomioja, Eero Heinäluoma, Tuula Haatainen, Raakel Hiltunen ja Päivi Lipponen. Kokoomus valitut Helsinki, Ben Zyskowicz, Jan Vapaavuori, Sari Sarkomaa,
Pertti Salolainen palaa, Sirpa Asko Seljavaara ja Sanna Perkkiö. Ja vielä uusina Juha Hakola ja Arja Karhuvaara. Ja Vasemmistoliitto uutena Paavo Arhinmäki, jalkapallomiehiä. Vihreistä valitut Tuija Brax, Anni Sinnemäki, Pekka Haavisto palaa, Johanna Sumuvuori ja Outi Alanko-Kahiluoto. Ja RKP Astrid Thors. Jäikö meillä Heikki Kone pykimään paikoilleen? Helsinki päästiin melkein loppuun. Helsinki päästiin loppuun, siirrytään uudelle maalle, kunhan pääsemme. Katsommeko noi Helsingin varallaolijat vielä? Katsotaan Helsingin varallaolijat, jos ne saadaan siihen. No siellä mennään jo Uudessamaassa, eli näytetään nämä. Ja Uusimaa keskusta, siellä Matti Vanhanen, Tanja Saarela, Antti Kaikkonen ja uutena Markku Uusipaavalniemi. SDP:ltä Maria Guzenina Richardson uusi, Antti Kalliomäki, Maarit Feldt-Ranta, puoluesihteeri uutena, Kimmo Kiljunen, Matti Saarinen, Merja Kuusisto uutena. Ja niin ikään SDP:tä Tommi Taberman runoilija uutena. Sitten kokoomus Uusimaa, Sauli Niinistö, ja siinä näette tuon ääniluvun alapuolella tyrmistyttävä 60 000. Mario Matikainen Karlström, uutena Outi Mäkelä, Raija Vahasalo, Tapani Mäkinen uutena ja Hanna-Leena Hemming. Edelleen kokoomusta Leena Harkimo, Eero Akaan-Penttilä, Jukka Mäkelä uusi, kuten myös Sanna Lauslahti ja Eero Lehti. Ja Vasemmistoliitto, siellä Claes Andersson palaa eduskuntaan ja Jaakko Laakso. Vihreät Uudeltamaalta Heidi Hautala, Jyrki Kasvi, Johanna Karimäki ja Merikukka Forsius. Ja kristillisdemokraatit uutena Tarja Tallqvist. Ja RKP:ltä Thomas Blomqvist uusi, Kristina Gestrin ja Mikaela Nylander. Ja perussuomalaiset Timo Soini ja Pirkko Lerner Ruohonen. Ja tässä sitten nuo lähellä olleet, eli Uudeltamaalta SDP:n Risto Kuisma, Seppo Särkiniemi keskusta, kokoomuksen Lasse Virén, siis toisin sanoen jäi nyt tästä uudesta eduskunnasta, ja RKP:n Krister Liljeström. Tässäkin näkyy tämän vaalin vaihtuvuus, se on luuta pyyhkinyt, tuossakin kolme vanhan eduskunnan kansanedustaja on jäänyt varakansanedustajiksi ja mennään eteenpäin Varsinais-Suomeen. Ja keskusta läpimenneet Timo Kaunisto uusi, Liisa Hyssälä ja Esko Kiviranta. SDP Heli Paasio, Mariana Koskinen, Katja Taimela uutena ja ex-piispa Ilkka Kantola uutena. Kokoomus Ilkka Kanerva, uutena Anne-Mari Virolainen, Pertti Hemmilä, Petteri Orpo uutena ja Jouko Laksella. Vasemmistoliitto, Annika Lapintie ja uutena Jyrki Yrttiaho. Vihreät, Janina Andersson, saa nyt kaverikseen uutena Ville Niinistö. Kaksi Niinistöä eduskunnassa siis sukulaisia. RKP uutena puheenjohtaja Stefan Wallin. Ja Varsinais-Suomen varaedustajat, kokoomuksen Pentti Huovinen, SDP:n Virpa Puisto, keskustan Mauri Salo ja Vasemmistoliiton Mikko Immonen, tässäkin kolme nykyistä vanhan eduskunnan kansanedustajaa, sanotaan näin. Ja sitten me siirrymme Satakuntaan, jossa keskustalta läpimenneitä Timo Kalli, uutena Oiva Kaltiokumpu ja Juha Korkeaoja. SDP:ltä Krista Kiuru uusi, Reijo Kallio ja Antti Vuolanne uusi. Kokoomukselta Samsa Kataja uusi, Anne Holmlund. Ja Vasemmistoliitto Veikko Puhjo. Ja tässä näitä lähellä olleita SDP Heli Eskanen, kokoomus Jukka Tuori,
Ja siellä näette, että tästä vanhasta eduskunnasta kansanedustaja Kauko Juhantalo keskusta putosi ja Vasemmistoliitto Aki Nummeliin siellä lähellä. Ja sitten Ahvenanmaalle. Ahvenanmaan uusi kansanedustaja on Elisabeth Naucler ja Ahvenanmaan varakansanedustaja on Roger Eriksson. Ja ennen kuin mennään Ahvenanmaalta eteenpäin, niin katsotaan Sauli Niinistön näiden vaalien ääniharavan veljenpojan Ville Niinistön mietteitä. Hänkin uusi kansanedustaja. Suomessa erittäin tiukka tilanne. Vihreät havittelivat kahta paikkaa ja nyt on likipitäen selvää, että kaksi paikkaa tuli. Millä ilveellä tämä tehtiin? No, todella kova kampanja on tehty. Täytyy kiittää kaikkia meidän ehdokkaita, että niin kun on ollut uskonnottoman hyvä fiilis ja ihmiset on kaduilla ollut positiivisia. Se, että vihreiden sanoma on nyt kuunneltu ja meitä on haluttu äänestää, että vihreät halutaan nyt hallitukseen. Mitä eduskuntaan ensimmäisenä viet? Mitä siellä ensimmäisenä haluat tehdä? No, tietysti 0,9% äänistä on vielä laskematta, mutta jos me sinne tuun valittua, niin mä haluan tiedä sinne nuorta näkemystä ja osaamista, sitä, että uskalletaan puhua oikeasti asioita, uskalletaan tehdä sellaisia ratkaisuja, mitä me tarvitaan hyvinvoinnin työelämän muiden ongelmien ratkaisemiseksi. Eli todellakin ei sinne mennä takarviin istumaan. Sano nyt yksi oikea asia, minkä heti viet sinne. No, ensimmäinen asia on tietysti se, että opintotukeen on saatava 15% tasokorotus ja se me vihreät tullaan ajaa hallitusohjelmaneuvottelussa läpi. Ville Niinistö, oliko sukunimestä hyötyä vai haittaa? No ei, sen kanssa mä oon elänyt koko ikäni, että se on osa mun identiteettiä ja sukulaisia ei voi valita, ei hyvässä eikä pahassa, että ei voi ajatella, että siitä olisi siis sekä hyötyä että haittaa varmasti. Niin, ainakin 200 ihmisellä on tänä iltana juhlat, se on ihan selvä. Jatketaan tätä uuden eduskunnan läpikäyntiä ja taidettiin jäädä Ahvenanmaan jälkeen Hämeeseen, näinhän se oli. Ja tässä siis tuo Häme, keskusta, valitut Sirkka-Liisa Anttila, Risto Autio, näyttelijä uutena Juha Rehula. STB, Johannes Koskinen, Satu Taiveaho, Tarja Filatov ja Jouko Skinnari. Kokoomus, Jari Koskinen, Tuija Nurmi, Ilkka Viljanen uutena, niin ikään uutena Timo Heinonen. Ja Vasemmistoliitto, Matti Kauppila. Vihreiltä, Kirsi Ojansuu. Ja kristillisdemokraattien puheenjohtaja, Päivi Räsänen. Ja tässä noita lähellä olleita, SDP:n Kari Salmi, keskustan Mika Penttilä, kokoomuksen Kalle Jokinen ja Vasemmistoliiton Risto Aaltonen. Näin, ja Hämeestä siihen naapuriin Pirkanmaalle läpimenneet keskustan Pertti Salovaara, Mikko Alatalo ja Klaus Pentti, kaikki nykyisiä kansanedustajia. Ja SCP Saara Karhu, Pia Viitanen, Jukka Gustafsson, Tero Rönni ja uutena painija Marko Asell. Kokoomuksesta Marja Tiura, Arto Satonen, Kimmo Sasi, uutena Harri Jaskari ja Heikki A. Ollila. Vasemmistoliitosta Mikko Kuoppa ja Minna Sirnö. Ja vihreistä Oras Tynkkynen. Ja kristillisdemokraateista Leena Rauhala. Ja eduskuntaan tekee paluun nyt tällä kertaa perussuomalaisten riveissä Pertti Veltto-Virtanen. Ja lähelle jäivät Pirkanmaalla vihreiden Ulrikka Aarnio, kokoomuksen Satu Telemäki, keskustan Arto Pirttilahti ja sosiaalidemokraattien Joonas Lepistö. Ja sitten siirrymme Kymen vaalipiiriin. Siellä keskustalta valittuja Kimmo Tiilikainen, Markku Laukkanen ja Markku Pakkanen uutena. SDP Anneli Kiljunen, Sirpa Paatero, Valto Koski ja Sinikka Hurskainen. Ja kokoomus, Jyri Häkämies, uutena Jari Larikka ja Reijo Paajanen. Vasemmistoliitto, Pentti Tiusanen. Ja kristillisdemokraatit, uutena Sari Palm.
Ja tässä sitten lähellä olleita keskustan Ari Torniainen, kokoomuksen Seppo Lahtela, SDP:n Pekka Posti ja Vasemmistoliiton Jukka Porkka. Ja Kymenlaaksosta, Etelä-Karjalasta, Etelä-Savoon, sieltä läpi menneet keskustan Katri Komi ja Jari Leppä. Sosiaalidemokraattien Pauliina Viitamies. Ja kokoomuksesta läpi Olli Nepponen ja Lenita Toivakka. Ja vihreistä uutena Heli Järvinen. Etelä-Savossa rannalla jäivät keskustan Pekka Nousiainen, sosiaalidemokraattien Jouni Backman ja kristillisdemokraattien Teuvo V. Riikonen. Ja Etelä-Savosta siirrymme sitten Pohjois-Savoon. Ja siellä sitten valitut edustajat Seppo Kääriäinen, keskusta, Hanna-Kaisa Heikkinen, Elsi Katainen ja Markku Rossi. SDP:ltä Kari Rajamäki, Tuula Väätäinen. Kokoomus Jyrki Katainen, tämän illan vaalivoittaja. Vasemmistoliitto Erkki Virtanen. Kristillisdemokraatit Kari Kärkkäinen. Perussuomalaiset Pentti-Juhani Oinonen uutena. Ja tässä sitten niitä, jotka eivät päässeet, Matti Semi vasemmistoliitolta, Rauno Kettunen keskusta, kokoomukselta Markku Eestilä, Irja Sokka SDP:ltä. Ja Pohjois-Savosta sitten Pohjois-Karjalaan valitut keskustan Anu Vehviläinen uutena, Hannu Hoskonen ja Eero Reijonen. Sosiaalidemokraatit Esa Lahtela ja Lauri Kähkönen. Kokoomus Pekka Ravi tekee paluun eduskuntaan. Ja Pohjois-Karjalassa rannalla jäivät Säde Tahvanainen SDP, Matti Kämäräinen keskusta ja Juha Piironen kristillisdemokraatit. Ja nyt sitten kone näyttää taas hieman miettivän, mutta sieltä pääsemme Vaasaan keskusta. Siellä ensimmäisenä hiihtäjä Juha Mieto uutena, Mika Lintilä, Tuomo Puumala uusi, Paula Sihto uutena, Susanna Haapoja, Esko Ahonen. Ja SDP:ltä Miia-Petra Kumpula-Natri, Jutta Urpilainen. Kokoomukselta Paula Risikko, Petri Salo ja uutena Petri Pihlajaniemi. Kristillisdemokraatilta Bjarne Kallis. Ja RKP Ulla-Mai Wideroos, Mats Nylund, Håkan Nordman ja Anna-Maja Henriksson, he kaikki uusia. Ja perussuomalaisilta Raimo Vistbacka. Ja tässä sitten lähellä olleita ja uudesta eduskunnasta pudonneita Lasse Hautala, keskusta ja SDP:n Harri Wallin. Ja RKP:n Vivan Nygård Fagerud ja kokoomuksen Janne Sankelo. Ja näin seuraavaksi Keski-Suomeen. Keski-Suomesta läpi keskustan Mauri Pekkarinen, uutena Anne Kalmari, Aila Paloniemi ja Lauri Oinonen. Sosiaalidemokraateilta Susanna Huovinen, uutena Tuula Peltonen ja paikkansa uusi Reijo Laitinen. Kokoomuksesta uutena Henna Virkkunen. Ja Vasemmistoliitolta Matti Kangas. Kristillisdemokraateilta Toimi Kankaanniemi. Ja Keski-Suomen lähelle jääneet kokoomuksen Ahti Vielma, keskustan Katja Sorri, SDP:n Kalevi Uliin ja kristillisdemokraattien Marika Visakorpi, tässäkin pari pudonnutta. Ja Keski-Suomesta Oulun vaalipiiriin, kunhan tuo kone taas saa tuon mietintänsä tehtyä, eli Oulun vaalipiirin valitut uudet kansanedustajat. Kohta tulee, kun kone löytää ne. Hetken kuluttua. Ja tässä ovat keskusta. Paula Lehtomäki, Tapani Tölli, Mirja Vehkaperä, Inkeri Kerola, Kyösti Karjula ja Antti Rantakangas. Ja niin ikään keskusta Tuomo Hänninen, Timo Korhonen ja Pekka Vilkuna. Ja SDP Liisa Jaakonsaari ja Matti Ahde.
ja kokoomukselta Suvi Lindén, Tuulikki Ukkola ja Lyly Rajala. Vasemmistoliitto Martti Korhonen, uutena Merja Kyllönen ja Unto Valpas. Ja vihreiltä Erkki Pulliainen. Ja tässä sitten pudonneita ja lähellä olleita, eli Riikka Moilanen, Savolainen keskusta, SDP:n Raimo Piirainen, Vasemmistoliiton Risto Kalliorinne ja kokoomuksen Jorma Ypänä-Aho. Loppusuora häämöttää, eli vaalipiireistä viimeisinä vielä käydään Lapin vaalipiiri läpi tässä. Valitut keskustan Paavo Väyrynen palaa, Hannes Manninen ja uutena Janne Seurujärvi. Sosiaalidemokraatit Johanna Ojala-Niemelä uutena. Ja kokoomuksen uutena kansanedustajana Ulla Karvo. Ja Vasemmistoliiton parivaljakko jatkaa Esko-Juhani Tennilä ja Markus Mustajärvi. Ja nyt kun tuo Lappi on käyty läpi, tai käydään vielä nämä Lapin lähelle jääneet, keskustan Simo Rundgren, Vasemmistoliiton Timo Juutinen, Vihreiden Timo Törmänen ja Sosiaalidemokraattien Maija Rask. Ja kun se Helsinki jossain vaiheessa jäi vähän ikään kuin, miten nyt sanoisi, epäselväksi, niin sanotaan nyt sekin, että tämän illan aikana taidettiin jossain vaiheessa haastatella Zara Abdullah. Siinä tilanteessa, jossa hän oli menossa läpi, mutta kun vaalimatematiikka on mitä on, niin näin kävi, että hän lopuksi ei sitten läpi päässyt. Meiltä on pyydetty aika nopeaa yhteenvetoa täällä, mutta varmaankin tämän vaalien ääniharavat on syytä katsoa. Ääniharavat on syytä katsoa, mutta Sami Silaka, kun niitä haetaan, niin mitä sanot tuosta eduskunnan vaihtuvuudesta? Vaihtuvuus oli näissä vaaleissa siitä huolimatta, että äänestysprosentti jäi matalaksi, niin se oli poikkeuksellisen suuri ja kyllä kansa halusi muutosta näissä vaaleissa, vaikka se ei näkynytkään äänestysprosentissa. Meillä on uusia edustajia eduskunnassa nyt 72, se on kyllä poikkeuksellisen paljon ja pudonneita 42, siinäkin on 11 enemmän verrattuna viime vaaleihin. Se illan ainoa valopilkku, sanoin, suuri valopilkku, jää nyt vielä toistaiseksi ilmeisesti kertomatta. Naisia on uudessa eduskunnassa 84, se on historiallisen korkea lukumäärä, ensimmäisen kerran yli 40%. Mitä tulee näihin ikäryhmiin, niin alle 30-vuotiaita on nyt tällä kertaa 4 vähemmän kuin edellisessä eduskunnassa, ja sitten 60 vuotta täyttäneitä toisaalta 13 lisää, eli meillä oli paljon näitä iäkkäämpiä paluumuuttajia, jos näin saa sanoa. Nyt jos tässä on vielä aikaa sanoa, niin haluaisin tuoda sen puolen tässä esille, että meillähän on kannatuksen kokonaismuutos näissä eduskuntavaaleissa jäi melko pieneksi. Osittain sitä selittää se, että äänestysprosentti jäi matalaksi. Voittaneiden puolueiden ääniosuuksien muutos oli yhteenlaskettuna vain noin 7% ja se ei todellakaan ole paljon, jos me katsomme asiaa historiallisesti. Tästä huolimatta eduskunta on monella tapaa uusi ja siltä on kansan lupa odottaa sitten seuraavalla kaudella, seuraavalla vaalikaudella uusia päätöksiä. Ja kun kukaan nyt ei vielä tässä lähetyksessä ole tainnut sanoa sitä vanhaa kliseitä, niin sanottakoon se nyt. Kansa on puhunut, pulinat pois. Aivan. Sami, sano vielä, että oliko tämä nyt mullistava vaali vai ei ollut? Ei tämä varmasti mullistava vaali ollut, mutta tulevat viikot tulevat osoittamaan tietenkin sen, että missä määrin se mullistaa vallankäytön pohjaa ja hallitusasetelmaa. Hyvä, ja ehkä sopivaa on päättää tämä ilta. Tuossa me äsken näimme uuden eduskunnan, uudet kasvot eduskunnassa, ja niin kuin Sami Bori sanoi, paljon vaihtuvuutta. Mutta ehkä sopii vaan päättää siihen, että ketkä menestyivät tässä vaaleissa parhaiten. Meillä on ääniharavat täällä ja usean kertaan on mainittu, että kokoomuksen Sauli Niinistö vetäisi aikamoisen vaalipotin, josta pulinaa riittää varmaan pitkään. Ja sitten siinä seuraavana Matti Vanhanen, Timo Soini, menestynyt vaalivoittaja, perussuomalaisten puheenjohtaja. Marja Tiura kokoomuksesta, Ben Zyskowicz ja Paula Lehtomäki siinä 4., 5. ja 6. sija. Ja vielä katsomme tuolla Juha Mieto, Heidi Hautala, Erkki Tuomioja ja Maria Guzenina Richardson ja Saara Karhu ja Heli Paasio. Ja siinä ensikertalaisia siis Juha Mieto ja Maria Guzenina Richardson. Alkaisiko tulostudion panos, Riikka, olla tältä erää pikkuhiljaa? Tässä meillä on ikään kuin pajatso tyhjennetty ja tiedot ammennettu. Tältä se vähän näyttää.
tiedämme, miltä näyttää uusi eduskunta. Eli kiitoksia katsojille ja mä luulen, että tässä on hyvä lopetella tähän, koska minäkin olen ollut jo 7 minuuttia lomalla, niin noin virallisesti. Mennään. Ei muuta kuin kiitos seurasta. Kiitos tulostudion puolesta ja mennään sitten isoon pajaan. No niin, täällä isossa pajassa vielä ollaan, vaikka ei täällä kovin paljon väkeä ole. Ja saattaa olla, ettei siellä ruudun toisellakaan puolella ole kovin paljon väkeä, mutta minkälainen ilta tämä nyt oli sitten? No kuten sanottu, jännittävä. Vaalit ovat aina yllätyksellisiä, niin kuin tässä sanotaan, pitkän iltaista jauhettu tätä yllätyksellisyyttä ja aina sitä löytyy vaan. Mutta, niin. Tällä eduskunnalla mennään vuoteen 2011 ja kun poliitikot ja äsken tuossa tulostudiokin on kiitellyt, poliitikot tietysti kiitelleet äänestäjiä, niin me voisimme kiitellä ehkä sitä suurta joukkoa, joka on ollut mukana tekemässä tätä vaali-iltaohjelmaa ja taustalta ehkä kuuluu ja näkyykin, että tyhjää jo on ja siellä täällä pakataan tavaroita pois ja eiköhän meidänkin ole aika lopettaa ohjelma ja sanoa kiitos seurasta ja hyvää yötä. Joo, hyvää yötä ja nukkukaa hyvin.